Hyvä, nyt on hyvä. Alrighty. Original Cast, jakso 23. Meillä on tänään vieraana Tuomas Takaoja. Takaola. Takalo. Takalo. Mikä sukunimi toi on? Se on tuolta Kittilän perältä, Lappila. Niin Lappila, no niin. Joku tämmöinen. No niin. Kaikki ihmiset nauraa tällä hetkellä, koska mä oon tosi huono nimissä. Mä viime podcastissa mä en muista myöskään mun vieraan sukunimeä heti alussa. Tästä alkaa tulee vakia juttu. No. Mutta käydään tässä jaksossa vähän läpi, että kuka on Tuomas, ja sitten keskustellaan vähän treenaamiseen ja ravintoon liittyvistä kysymyksistä. Eli missä päin sä Tuomas asustelet? Mä oon tällä hetkellä Helsingissä. Mikä on sun pakkarisali? Millä salilla sä treenaat? Mulla on oikeastaan logistisista syistä valikoitunut, ja on muutenkin toki hyvä sali, niin tuo Töölötsym, se on Helsingin iso ja vanhin yksityissali. Se on semmoinen 2004. Okei. Okay. Se on 30 plus vuotta ollut tuossa. Mutta se on niin kuin meidän kotia lähellä, niin se on helppo. Sitten vierailevana tähtenä tietenkin käyn siellä täällä aina testailemassa. Niin. Joo. Ja mistä sun niin kuin se saliura tai saliinto alkoi? Et mistä sä, muistatko sä, niin kuin, että minkä takia sä alun perin menit salille? Mikä se oli se idea? Et kerro siitä, milloin sä lähit salimaailmaan? Mulla on ollut aika perinteinen semmoinen, tiedätkö, minusta tuntuu, että niin kuin me onko ensi vuonna 40, ja minun ikäpolvi, ja ehkä niin kuin siihen, että minun on jonkun verran nuorempi, niin meillä on ollut idoleita, eikö olekin? Ja minusta tuntuu, että nykyään hirveän monella esimerkiksi, jotka kilpailee vaikka, niin niillä ei hirveästi välttämättä ole edes idoleita. Ne vaan tekee jostain muusta syystä sitä. Mutta mulla se on lähtenyt ihan siitä perinteisestä, että on jossain nähnyt Arnoldin elokuvan. Ja Pumping Iron. Mä aloitan, että on makean näköinen. Ja sitten se on mennyt niihin podauslehtiin. Sitten minun kaverini, isoveli, me asuttiin kaikki Kittilässä silloin, niin se oli iso jätkä. Se oli iso ja vahva mies. Ja se sai meidät vähän niin kuin pukata. Menkää teki sali, että näytätte tuommoiselta. Me oltiin aika nuoria silloin. Ja meillä alkoi siis Kittilän terveyskeskuksen yhteydessä toimivan fysioterapian, semmoisen, jos olisi Talian tiedätkö, toinen puoli, missä fystarikkiä testaa kaiken maailman kierteen ja muita. Siinä oli semmoinen vähän vapaita painoja. Siitä lähti. Sitten minkä ikäinen sä olit tässä vaiheessa? Olisiko ollut 15, 4-15. No niin, ehkä ihan lapsena jo. Joo, sitten mentiin Levin salille. Siellä oli vähän kylpylän yhteydessä vähän paremmin varusteltu, tai aika paljonkin siihen verrattuna. Sieltä se sitten lähti oikeastaan, ja tietenkin sitten hirveän potkun otti eteenpäin, kun muuten Rovaniemellä legendaarisen J.P. Pulkkisen salille meni, ja kaikki muuttui. Kaikki muuttui. Okei, nyt mä painotan yhden jutun tähän ihmiset. Tuomas on treenannut 25 vuotta salilla, eli jos tulee sanomaan tässä jotain asioita, niin siinä on sitten myös kokemusta alla. 25 vuotta tehnyt jotain asiaa jossain mittakaavassa, niin siinä on oppinut asian jos toisenkin. Joo, jotain on tarttunut. Mutta just monesti on puhunut sitä että niinku, millään salilla, vaikka on käynyt myös niinku maailmalla siisteillä salilla, niin ei saa enää sitä fiilistä, mikä tuli silloin, kun se meni eka kerran JP:n salille. Oikeasti. Se oli jotenkin uusi maailma. Se oli invapiiri, kun tiedätkö, Kittilästä menet sinne, että siellä on ammattikehorakentaja Pulkkinen, se on ikinä nähnyt niin isoa miestä livenä. Ja oliko Pulkkinen kunnossa vielä tässä vaiheessa? Niin... Se oli iso. Se oli lopettanut muistaakseni aktiiviuran, tai oli lopettanut, mutta oli vielä todella. Sitten siellä oli voimannosta 400 maastavetäjiä ja muita, niin meni, että tämä on siistiä. Että se oli semmoinen tuota, että vaikka millä salille mennyt, niin ei tule sitä samaa enää. Se olisi mahtava saada takaisin vain. Vai voiko olla kyseessä, että aika kultaa muistot? Vai jos menisit... Koska mä tiedän tämän fiiliksen, mistä sä puhuit, ja nuoruuden into ja se, niin mä itse asiassa sanon samaa asiaa, että kun mä olin joskus nuorena niin motivoitunut, mä olin uhraamassa ihan kaiken, mä olin niin, tiedätkö, ja olen mä nyttenkin motivoitunut, niin kuin kilpatavoitteet ja sun muuta, mutta silloin nuorena se oli niin kuin jotenkin ihan erilainen se aspekti. Mutta mä saan itse asiassa, täällä on pari sellaista salia, missä mä oon käynyt reenailemaan, niin niissä saa semmoisen samanlaisen fiiliksen, mistä sä puhuit. Että mä vaan menen sinne, se ilmapiiri vaan niin kuin kolahtaa jotenkin. Mä oon kuitenkin ollut Vatasen kanssa PTV, Gymit, sun muut, tiedät sä, niin kuin, että sieltäkään mä en saanut välttämättä samanlaista vibaa kuin täällä. Että se ilmapiiri on tosi iso.
vähän vaikea selittää, että mistä se tulee, että vaikka joillekin salit on niinku visuaalisesti pirun siistejä ja tai laitteet voi olla hyviä, mutta siinä niin, vaan puuttuu kyllä. Se haju tai se. Kyllä joku se on. Se on ehkä itsellä se on se, minä muistan, mulla oli siis Rovaniemellä itsellä oli sali kanssa 8 vuotta, niin, se kellari oli itselle aina se. Niin kuin teillä, tuli, JP:n sali oli maan alla. Se, sitten kun aina kun minä tykkään niistä, minä tykkään enemmän siitä, että jos pitää valita, että on se viimeisen päälle fitnesskeskus, jossa on per laite 10 000 euroa, tai se kellarisali, niin se on aina se kellarisali. Joo. Se on aina. Joo. Minkä ikäinen sä olit, kun sä menit sinne JP:n salille? About. Se oli vuosi 2006, eli 16 vuotta sitten, eli 23, joo. Ja milloin tämä on muuttunut sun niin enemmän vakavaksi, vai onko se ollut niin tasaisesti, tiedätkö, vaan, vai onko ollut sitten semmoinen niin vielä tavoitteellisempi vaihe, kilpailuvaihe tai tällainen, ja onko se laantunut jossain vaiheessa, tasottunut? Joo, se oikeastaan niin kuin, silloin, kun Pulkkiseen tutustuin ja siellä sitten aloitin PT-hommat itse asiassa, ja sitten alettiin vaan treenaamaan kovaa, ja tietenkin sieltä sai sitä oppia, mitä mulla ei ollut. Siis lähdettiin siitä, että ravintotietämys oli tämän totta, siis sillä lailla, että varmaan 2 vuotta poikien kanssa tehtiin sillä lailla, että suoraan Levin salilta jättiin kaasupohjassa Kittilän Nesteelle, tilattiin Special Opera, sitä ootelessa syötiin vihreä Pringles-putki. Siis pizza, oli loistava. Pizza, siis vihreä operon pizza. Joo, siis pizza. Joo, okay. Ja kotipizzan pizzat. Ja siis jos tuolta pohjalta about lähdetään, toki se vähän siinä kehittyi, mutta sitten JP laittoi ruokavaliot kuntoon ja treenoimatta kaikki, ja sitten alkoi kehittymään vähän paremmin, ja tuli muutenkin kuin flasää, niin silloinhan se muuttui, ja sitten jossakin vaiheessa alettiin puhumaan siitä mahdollisesta kisaamisesta, ja se meni about sillä lailla sitten, että se on se perustiekko, että en mie vielä, ei ole tarpeeksi iso, ei ole sitä tätä, ja tuota sitten JP sanoi, että tuossa on 2 vuotta vai 2,5 vuotta, tuossa on tomppakisat, aletaan tekemään hommia, se lähti siitä. Ja kilpailun, milloinhan se olisi 15-16, päätin, että saa olla minun osalta kisalta. Ja se vaan niin kuin sitten tavallaan se palo siihen loppu. Ja minä ehkä koen, että... No sä kävit kilpailemassa useampaa kertaa vai? Kävin, joo. Itse asiassa eka kisat meni liian hyvin, sanotaanko näin, että oli kuitenkin pitkä, minä olin 182, niin mulla oli puntari oli silloin eka kerran, olisiko ollut 91-92, eli mä olin niinku just siinä plus 90. Joo. Ja niinku, siinä oli niinku just Kille ja Ovaskainen. Sitten oli siis minua paljon, 20 kiloa isompia ukkoja, 25 kiloa isompia ukkoja. Mulla oli se mentaliteetti, että eka kisat ja karsinat oli siinä alla ollut. Ne meni ihan hyvin, että pääsin sinne SM:ihin. Niin sitten me katsoin niitä jätkiä siellä takaa, että ei jumalauta, että nyt on takalon poika väärässä paikassa. Ja sitten kun finaali, että ei jumalauta, että meikä on finaalissa. Sitten 6. käveli siihen, 5. käveli siihen, 4. käveli. Sitten oli mie, Kille ja Ovaskainen. Ja mie olin 3. Että joo, tää on siisti, että ehkä minusta on tähän juttuun. Ja sitten minun niin paras, tuo oli toki kova yleisessä, mutta niin itselle tärkein ja paras oli, meillä silloin kun tuli toi Supermas Nutrition, niin Savolaisen Markolla oli ne Supermas nimikkokisat. Ekat Oulussa, niin siinä oli niin open-luokka, vanhan liiton, kaikki painoluokat ja pituet samassa läjässä, niin se voitiin. Se oli mulle tärkeä. Ja kun Marko on aina ollut semmoinen idoli, niin se oli jotenkin siisti, kun se tuli siihen. Sen kisaan, nimikkokisa just. No niin. Ja sitten 2015-16 se loppu. Niin, se siinä on niin monen tekijän summa, ja se... Siinä oli vähän niin kuin, sanotaanko, että laji on mahtava, mutta mie en tiedä, sovinko mie siihen hirveän hyvin. Siis sillä, että kun mie pystyn sulkemaan kaiken muun pois, ja se ei ole hyvä asia minun mielestä. Eli käytännössä silloin ei ole merkitystä enää parisuhteilla tai ystäväsuhteilla tai juurikaan muulla. Tai sitten toki pyrin hoitamaan niitä, mutta mä ehkä liian niin kuin menen siihen syvälle. Se oli silloin se... Yksi isoin tekijä siinä, että miksi minä halusin lopettaa sen. Minä huomasin, joo, että minä en ole enää semmoinen, mistä minä tykkään. Ymmärrän. I've been there. Mulla itse asiassa tuossa oli hauska, että tuon idioottimainen mentaliteetti, tai siis se on hieno, mä olen itse ollut siinä samassa,
Mutta just niin kuin sä sanoit, että sä et halua olla toi tyyppi. Ja sit, mikä se on? Jee, Suomen mestaruuskisa. Ja sen takia sä olit kyrpä sun frendeille, sun muijalle. Niin on punnitse. Jos kyseessä olisi Mr. Olympia, 100 tonnia, 400 tonnia, tai isot sponsorisopimukset, vitusti näkyvyyttä, seuraa ja rahaa ja kaikkea. Joo, siinä vaiheessa kannattaakin ehkä sanoa kaikille, että paljonko helvettiin mä hoidan tämän homman. Niin mutta se punteri siinä, että no, onko se nyt niin iso juttu se kisaaminen kuitenkaan. Niin. Ja mä itse löysin mun viime kisadietillä itse semmoisen tosi niin kuin rauhallisen mentaliteetin. Mä ajattelin sitä sillä tavalla, että kun ekaan kisadiettiin mä menin, ja mulle sanottiin, että se tulee olla ihan helvettiä, ja se tulee tuntua pahalla, ja se on rankin juttu, mitä sä teit. Ja mä ajattelin, ja mulle sanottiin, että sä tulet kärsimään, ja mä ajattelin, että mun pitää kärsi, tai ihan persestä. Ja mä ajattelin tämmöisiä ajatuksia koko ajan, ja se oli ihan persestä. Ja mä olin tosi ylpeä, mä saavutin sen. Mutta sitten voi viime kisadietti, kun mä olin, mä ajattelin sen näin, että mä haluan päästä tosi tiukkaan kuntoon. Mä haluan syödä kanaa ja parsakalia kalaa. Mä en halua syödä pullaa. Mä haluan nauttia tästä. Ja jos mulla on nälkä, niin mä haluan, että mulla on nälkä. Mä haluan tykkää siitä tunteesta. Mä muutin sen täysin positiiviseen. Ja mä menin hymyssä suin. Mä en valittanut yhtään mun kisadietille. Ehkä joskus saatoin sanoa muijalle, että hei, mä yhtään jaksas nousta sängystä ylös. Tai niin kuin tuolle. Voit sä tuoda mulle lasin vettä? Tiedätkö? Ehkä saatoin passittaa muijaa, kun sillä oli enemmän energiaa. Mutta en mä silleen valittanut, että olisi niin kuin paha olla tätä, että mä osasin niin kuin löysin semmoisen tosi terveellisen tavan mennä siihen, että niin kuin, miksi sä teet tätä? Niin kuin, no kun mä tykkään ja nautin tästä, no niin, että jätti semmoisen niin kuin egoistisuuden ja sellaisen sen pois, ja se oli mulle niin kuin tosi hyvä, koska jos mulla olisi ollut toi sama juttu, kun sä sanoin, niin mä olisin kanssa vetänyt pelin poikki, en mä haluaisi aiheuttaa mun puolisolle tollaista niin kuin, varsinkaan jonkun täysin mitättömyyden takia tavallaan, että yksi joku kilpailu jossain, niin kuin, että jos et sit oikeasti saa jonkinnäköistä konkreettista hyötyä sun elämään. Niin. Tuo kuulostaa tosi hyvältä, ja tuohan on se, niin kuin, mihin se pitäisikin pyrkiä tavallaan. Ja jotkut lähtökohtaisesti on, vaikka ne olisi nuoriakin, niin ne osaa, ne vaan ajattelee asian samalla lailla jo lähtökohtaisesti. Joo. Ja jotkut on niitä, jotka se imaa sen fitnesskuplaan tai bodimunkkielämään, niin kuin näin. Ja se ehkä toisaalta taas, niin kuin mie koen sen, että se on hyvä asia toisaalta. Yritän aina tietenkin miettiä, että mitä tässä on hyvää, niin nythän on esimerkiksi se, että se on, kun siellä on ollut, niin pystyy omissa kisavalmennuksissa niin kuin ohjeistamaan ja huomaa niitä merkkejä, että milloin pitää sanoa tai kannattaa sanoa, että hei, pitäisikö jutella ja pitäisikö miettiä tätä näin, ja kun ihmiset helposti menee siihen, niin siitä saa vähän niin kuin kuitenkin sitten. Kyllä. Ja tosi paljonhan ei puhuta siitä kuplasta, kun me ollaan siinä kuplassa siinä keurakennusdietissä. Ja kun se kisan ohi, ja plops, se kupla puhkee. Sä tiedät sen fiiliksen. Sä katsot maailmaa silleen, mikä vitun paikka tää on. Niin kuin sieltä sillä tavalla. Siitä ei puhuta. Mä en tiedä, siis ootko sä itkenyt kisadietin jälkeen kuin pikkulapsi? Koska mä oon itkenyt tosi usein dietin jälkeen, niin kuin, että hanat vaan auki, hirveä tunteet lentelee johonkin, ja miksi mä itken? En mä tiedä, miksi mä itken. Niin kuin, ihan semmoisessa shokissa tavallaan. Onko sun käynyt tällaista? Se on, joo, olen. Ihan varmasti olen. Ja se on kun sitä miettii vain sitten nyt, niin kun ei ole enää siinä, niin sitten kyllähän se on ihan helvetin iso ja hallitseva osa kuitenkin elämää, vaikka se vetäisi fiksusti. Niin tavallaan se, että jos sulla on se treenaat enemmän esimerkiksi määrällisesti, sitten kardiot, sulla on poseerausharjoitukset, vapaariharjoitukset, sulla on kaikki, mitä siihen kuuluu, ja siis sulla on vähemmän ruokaa sen aikana vielä. Sekin. Ja sitten sulla on niin selkeä se maali. Sitten yhtäkkiä maali viedään pois, ja ne tunnit, mitä sä oot käyttänyt siihen, katoaa. Eli voisin kuvitella just vähän samaa, mitä on joskus lukenut niin ammattiurheilijoiden eri lajeista, tai elämänkertoja ja kirjoja, että kuinka ison tyhjön se jättää elämään, kun se loppuu se ammattiura. Ja se sitten yritetään jotenkin paikata, mitä siihen keksii tilalle, että pysyy jotenkin järjissä. Joo, Dorian puhui tästä mulle kerran tosi paljon. Että se okay. Sehän meni ihan, no siitä tuli avioerot sun muutkin sinne, mutta sanoit, että sitten kun se lopetti steroidit vielä ykkösellä vaan ihan kylmästi vaan, ja lopetti treenaamisenkin, kun sillä hajosi, tai se koitti reenaa, mutta se ei enää saanut sitten mitään oikein, sitten kun se olet ennen Dorian, ja sitten sä oot vähän silleen, no nyt mä vähän pumppailen ja yritän vähän, niin kuin, että sanoit, että sehän vaipui tosi syvällä, ja
oli vähän hukassa hetken aikaa elämässä, mutta kun, kyllä sitten sieltä löysi jo taas niin kuin niin. Täytön siihen. Mutta entäs sitten, kun me puhuttiin tuosta kisaamisesta, niin sun puoliso Anna, sehän nyt on vielä vasta onkin, hän jos joku on menestynyt, niin miten hänellä sitten nuo kisahommat on ollut? Niin kuin, että no siis, onko hänellä ollut niin kuin yhtä niin kuin terveellisempi aspekti vai miten sä reagoinut? No siis sanotaan sillä, että mehän siis, kun me tapasin Annan, niin Annahan just silloin lopetti kisadietin. Ja sillä oli nyt siis 7 vuoden tauko. Sehän kilpaili tänä vuonna nyt sitten uudestaan. Kyllä, joo. Ja sehän oli vähän se, että niin kuin, tietenkin mulla oli vain se, mitä hän oli sanonut kisadietistä, minkälainen hän on. Niin totta kai mulla takaraivossa oli vähän sitten, saa nähdä, mitä sieltä tulee. Mutta niin kuin me on sanonut sille nyt jälkeenpäin, kun sillähän meni nyt Annalla, niin 1 kisat ja sitten 4 viikkoa oli sairaana ja meni ohi kaikki kisat tältä vuodelta loput. Eli se meni vähän sillä lailla, 1 kisat käytiin. Mutta niin kuin nyt sanoin jälkeenpäin, että mien voi sanoa, että onko se ollut dietillä. Minä niin mistään huomaa sitä. Ainoa se just, että se saattoi mennä 9 nukkumaan ja minä jäin olokkariin. Eli käytännössä se, että mitenkään missään käytöksessä sitä ei huomannut. Ja just taas se, mitä se on kertonut, minkälainen se oli ennen, niin se ero on aivan niin kuin yö ja päivä. Joo. Mutta se on just se tavallaan se, että minä itse uskon siihen tosi paljon, että mitä enemmän sulla on muuta elämää, sitä helpompi on palata dietiltä pois. Eli jos on ainoa, mikä sinun elämässä on kehonrakennus, niin sulla ei ole mitään, mihin siihen palaat. Jos sulla ei ole työtä semmoista, mistä sinä tykkäät, jos sulla ei ole kavereita kenen kanssa, jos sulla ei muita harrastuksia, puolisoa, mitä ikinä, sulla on heti joku, mihin sinä tartut kiinni. Ja meillä on tietenkin vielä se, että kun on tuo lapsi, niin se on hyvin helppo palata siihen. Tai paljon helpompi, sanotaan näin. Ja sitä odottaa jo ehkä jollain tapaa, että niin. Sitten kun tämä on ohi, niin sitten pääsee niin kuin, ja jaksaa viettää sen lapsen kanssa aikaa ja jaksaa ehkä viedä sitä ainakin niin kuin, ekstra paikkoihin, muumimaahan sun muuhun. Niin kuin. Se on just näin. Ja Annalla oli just se niin kuin, tavallaan myös, että sekin sanoi sitten ihan ilman, että siitä otettiin ensin kissaa pöydälle niin sanotusti, niin se sanoi, että jos hän näkee, että tämä alkaa vaikuttamaan hänen jaksamiseen Maxin kanssa, meidän pojan kanssa, niin sitten hän lopettaa siihen paikkaan. Mutta ei tullut semmoista. Se oli aika jännä itselle, koska kyllähän se paljon teki ja kardiota paljon ja treenit ja kaikki koko ajan, mutta siis ei vaan, en nähnyt sitä suoraan sanoen siitä mitenkään. Joo. Joilla on tosi semmoinen niin kuin terveen rauhallinen aspekti. Eikä siinä ole myöskin kokemus. Anna on niin paljon kokemusta ja alla, niin kun itsekin silloin nuore lähti ekoihin kisadietteihin, niin kun mulle sanottiin, että tämä tulee olemaan ihan kauheaa. Niin ne toiset ihmiset vähän niin aiheutti mulle sen ajatuksen, että tästä tulee ihan perseestä. Jos joku sanoo, että se on parasta aikaa, että sä tulet näyttää hyvällä ja niin kuin ruoka maistuu tosi hyvälle, kaikki ateriat maistuu, wow, kuulostaa vitu hyvälle, let's do this. Niin kuin, niin, asenne on varmaan ihan erilainen siinä vaiheessa. Joo, se on ihan totta, että jos sinun päähän syötetään ajatus siitä, että se on elämässä hirveintä aikaa, niin kyllä se varmasti vaikuttaa. Ihan sama kuin se, että jos se huomenna heräät, kuukauden putkeen, ja aamulla mietit ensimmäisenä, että vittu, että kaikki on perseestä, työ on perseestä, ja tämä Brasiliakin on perseestä, ja kaikki, niin varmasti se alkaa olemaan perseestä. Jep. Se on se legendaarinen sanota, glass half full pitäisi olla aina. Niin. Kuin, että... niin. Tai sitten pitää vaan ajatella, että no, tämä on vaan paskaa tämä mun elämä, mutta jollain on varmasti vielä paskempaa. Eikä sekin se on... voi lohdata sitä. Jos haluaa olla negatiivinen, kun ottaa käsiään sitten niin, jotain. Miten muuten, minun piti kysyä ihan muuta tuolta niin kuin Brasiliasta, niin, näetkö itseäsi vielä Suomen kamaralla? Niin kuin asumassa? Niin. En. Siis, mitä mä sanoisin tämän? Mä haluaisin nähdä mun isän, äidin, veljen, siskon ja käydä 10 frendiä läpi. Jos mä sanotaan nyt hokkus pokkus, mä tulisin Suomeen. Mä luulen, että siihen menisi 3 päivää, niin mä haluaisin vittua sieltä. Kun sitten kun mä oon nähnyt ne, tiedät sä. Niin. Sit, niin kun, että, mä en ikinä tuntenut oloni oikeastaan Suomessa kotoisaksi. Niin kun, mä menin vaihto-oppilaksi Amerikkaan. Ja, niin kun, en mä tiedä, mulla aina jotenkin Suomi tuntuu vähän silleen. Ja varsinkin se, kun mä tulin Amerikasta, kun me puhuttiin small talkia, tiedät sä, siellä koko ajan. Puhuttiin, mä olin vähän niin avoin ja mä puhun kaikille. Ja sitten... Kun mä tulin Amerikassa kotiin tai Suomeen, ja
Sitten kun mä aloin puhua tietysti jengille vaan, niin kuin small talk, jossa kaupan kassalla juttelee, niin mun friendit kysyivät, että mitä vittua sä juttelet tuolle? Tunsit tuon? En. Niin kuin, niin. Et se on, mä vaan kysyin, hei, mitä päivä meni, onko kaikki hyvin? Niin kaikki ihmiset vaan kattu mua, tietysti, niin kuin, kuka sä oot, mind your own business, tyyli. Niin kuin, et en mä tiedä, se ei ikinä se Suomi tuntunut mulle silleen kodilta. Ja sitten se pimeys, rehellisesti sanottuna, niin se vie tosi paljon musta energiaa. Et en mä halua vittuilla kelleen tai mitään, mutta joka kerta, kun mä avaan mun ulko-oven, mulla tulee edelleen se sama fiilis kuin se, jos joku menee ulkomaille. Wow, tiedätkö? Mulla on edelleen se. Se ei ole kadonnut mihinkään. Mä näen palmu, mä katson, vittu, tuossa on palmu. Tuossa kasvaa banaane, tuo menee apina. Se on edelleen mulle tosi eksotista. Niin kuin... Kyllä, se on ihan ymmärrettävää. Sitä vartenhan moni tekee töitä, että ne kokee tuon 1-2 ulkomailla vuodessa. Niin, nimenomaan. Eli se on just se... Tuo kaamos kyllä täytyy allekirjoittaa. Nytten niin kuin, tämä vuosi on ollut helppo, en tiedä miksi, mutta varsinkin kun mä asuin pohjoisessa, niin sehän on sillä lailla, että mä menin salille 8-9, oli pimeä. Sitten mä olin ohjaamassa varmaan siellä kellarissa suurimman osan päivästä, tulin ihmisten ilmoille takaisin, lähin kotia, ne oli pimeä. Ja tätä jatkui 4-5 kuukautta. Eli sitten nähnyt aurinkoa, käytännössä sitten mennyt ulkomaille. Kyllä se alkoi jossain kohtaa vähän niin kuin nyppimään ja vaikutti jaksamiseen ihan helvetisti. Ja se värittömyys, tiedätkö? Jep. Se jotenkin, se, niin kuin, siinä ei vaan vittu ole värejä siinä, niin kuin, kun sä menet ulos. Se on jotenkin, en tiedä, tulee sellainen mustavalkoinen televisio vaan mieleen sit Suomen kaamoksesta. Niin. Sitten jos ei ole tarpeeksi lunta, tiedätkö, niin se lumihan tekee, sit, niin kuin, sehän on hyvä juttu. Mutta sitten jos sitä ei ole, niin se on ihan sama, ei helvetti. Niin. Mulla on vanhemmat Kittilästä, siis, joka on ihan Pohjois-Suomessa, siellä Levin hiihtokeskuksen huudeilla, niin siellähän on nytkin niin kuin ihan hulluna, me mennään sinne pari viikon päästä, niin se on taas ihan eri. No Helsingissäkin on nyt jonkun verran tullut lunta, mutta se on ihan eri se lumi kuitenkin, se tekee siihen. Joo. Miten siellä hinta, jos vertaat Suomeen perushintataso, kauppa, vuokra, whatever? Jotkut asiat on samanhintaisia, mutta jotkut on sitten 2-3 kertaa halvempia. Mä käyn hierontahoidossa semmoisella aika hyvällä ammattilaisella, se on 10 € tunti. No se on ihan kohtuullinen korvaus. Jotkut palvelut on tosi halpoja, hedelmät on ilmaisia, kana, liha, ne on tosi edullista täällä. Marjat maksaa ihan kuin syöpä, varmaan jopa kalliimpia kuin Suomessa. Niin no siellä ei kasva mitään luonnossa. Joo, ja sitten autot on vissiin aika kalliita kanssa. Bensa puolet halvempaa. No ei tiedä, ei varmaan liity mitenkään, eikä mitään kokemusta, mutta on sekin. Mä kävin tuossa keskustassa ja sitten siellä on noita suternöörejä aina välillä pimppailemassa. Sitten niillä on sellaisia esitteitä. Mä kerran nappasin esitteen, vaan niin paljon tämä maksaa. Niin se oli niin kuin yksi nainen on tunnin verran 10 €, mutta sitten jos otat kaksi, niin se on 15 € tunti. Ja siis mä sanoin mun kaverille, yhdelle friendille tästä, niin se vaan sanoi, joo, mutta toi on kallista, meipä tuonne moottoritien reunaan, niin se on euron. Kyllä täällä on köyhä, mutta mä asun varmaan Brasilian kalleimmalla alueella. Okay. Ja varmaan turvallisimmalla myöskin. Ja tosi kallisti ja eletään kallisti vielä. Et siis kyllä meidän rahaa täällä palaa, että ei me silleen niin kuin eletä millään 1 000 € budjetilla todellakaan, että kyllä me pistetään rahaa palaa kanssa, mutta meillä on iso talo, me ollaan kaikki aika tää niin kuin kämpillä, tehdään työt kotoota ja vähän oli ajatuksen se, kun toi COVID-tietä tuli ja mihinkään ei voi mennä, kaikki oli suljettu, salitkin meni kiinni, niin se oli silleen, että okei, otetaan joku ihan hitomoinen linna, mihin me voidaan vain eristäytyä tästä yhteiskunnasta, jos koko yhteiskunta on ihan persästä, niin me viihdytään kotona, meillä on niin kiva paikka ja oma sali sinne, jos tarvii laittaa sali, ja sitten nythän mulla on oma salikin siellä täällä, niin vähän sellaisia me jäätiinkin, että se COVID vähän puski meitä, niin kuin, että okay. Hankitaan kiva. Siis se on se sali on sinun, missä sä kuvailet niitä treenejä. Joo, mulla on siis semmoinen tosi iso autotalli, joku 35 neliöä, se on pakattu ihan täyteen. Mulla on 75-kiloiset käsipainot siellä. Niin kuin, että sulla on ihan kunnolla. Ja siis joo, jalkapressiin voi laittaa 600 kiloa. Että se, mulla on ajatuksena, että jos sinne tulee ammattikehorakentaja, se pystyy reenaamaan siellä. Niin kuin, että se on ihan täys HC-mestä. Mä pystyn tehdä mun työt, katso tosi hyvin. Mä kuvailen tosi paljon opetusvideoita ja sun muita, sen kehorakennuskoulun sun muut. Niin kuin, että mulla on niin paljon
mä tein tosi paljon, Mellukin on itse mun tyttöistä vaan nyt kuvaamassa siellä klippejä ja sun muita, että, niin kuin, että se on tosi helppo, kun sun ei tarvitse olla huolissaan, että jos joku on taustalla tai joku soittaa musiikkia tai sun pitää odottaa jokin laitteeseen ja ihan omassa rauhassa asettaa valot silleen kivasti. Niin se, joo, on, niin kuin, se on tavallaan työpiste samalla mulle. Niin. Joo, tuo on pirun hyvä homma, jos noin pystyy tekemään, niin joo. On kova. No, kaikki rahat siihen menikin, että sinne ne meni sitten. Ja se kannattaa. Joo. Niin teillä oli kanssa haaveena vai muuttaa ulkomailla vähän? Tai siis tavallaan se, että olisi niin kuin, ainakin joissakin määrin sillä, että olisi about puolet ainakin. Tietenkin pitää aina katsoa sitten se, että nyt se on vielä niin kuin mahdollista seuraavan 4 vuoden ajan, kun maksa ei ole koulussa, mutta sitten tietenkin pitää katsoa se aina, että mikä on se niin kuin sen koulun puitteissa, että ei sen tarvitse vaihdella koko ajan. Niin ja kaverit, se on ehkä sitten kanssa. Niin se just se, että koulukaverit ja kaikki se, niin se nyt olisi niin kuin helppo toteuttaa se nelisen vuotta sitä, mutta ei sitä ikinä tiedä, että Max on nyt niin kuin Finnish American Kindergartenissa, eli hän opettelee englantia koko ajan parhaimmillaan. Okei, okay, aika kova, nice. On, ja se on siisti, kun se oppii niin nopeaa, se täyttää 3 lauantaina, niin se on ollut siellä 1,5 vuotta, niin se laskee pitemmälle englanniksi kuin suomeksi. Se osaa siis laskea, se laski joulukuusen koriste, että meillä on siis joulukuusi ollut marraskuun alusta asti, niin se laski niitä 9 asti englanniksi, mutta se osaa laskea Suomeen 3 asti. Se on jännä jotenkin, se oppii niin hyvin sitä. Se on makea. Joo, lapset oppii, toi on vitu fiksu, toi on tosi fiksu muuvi laittaa lapsi kielikylpy heti, toi on tosi iso rikkaus ja hyöty. Sehän on niin kuin, mä aina sanoin, että mähän opiskelen portugalia täällä nytten. Joo. Englanti, sanoisin, että se on niin kuin erinomainen itsellä, mutta mä oon aina käyttänyt englantia, mä asun ulkomaan paljon aikaa ja näin Amerikassa, niin mä aina sanoisin, että se on, mä en olisi tässä pisteessä, jos mä en puhuisi englantia. Tai tiedätkö, niin kuin, se on niin paljon rikkautta mahdollisuuksia tuonut. Mä en jotenkin käsitä, että Suomessakin on maailman paras koulutus tai tälleen, mutta on kumminkin mahdollisuutta. Meillä ei dupata elokuvia ja sun muita. Mm. Mutta miksi tosi iso osa suomalaisista ei puhu sanakaan englantia? Se on jotenkin niin kuin, että mun mielestä se olisi yhtä tärkeä taito kuin niin oman persen pyyhkimään. se vaan vittu pitää osata tehdä. Se on ihan totta. Ja siis sehän on jotain käsittääkseni, ja ainakin oma mielipiehän on se, että kun se ruotsihan on toinen pakollinen kieli, niin se on jäämistöjä siitä, kun Suomi on ollut Ruotsin vallan alla. Mm. Se olisi ehkä voinut muuttaa, siis ruotsia, tietenkin Suomessa on ruotsinkielisiä osia ja näin, mutta sanotaan näin, että me olen ikinä tarvinnut ruotsia missään kohtaa elämään, niin vaikka me olen ollut vaikka missä töissä, mutta englantia tarvin viikoittain. Eli kyllä se vaan pitäisi olla semmoinen perusjuttu. No itse asunut Suomessa Porvoossa, eli yli puolet on suomenruotsalaisia. Ikinä en tarvinnut ruotsin kieltä, ne oppii varsin hyvin. Ruotsalaiset osaa kyllä varsin hyvin suomea, ja se mitä ne osaa, niin ne on helppo opettaa viittomakielellä kuitenkin sitten. Ja itsellä oli se, ja mä oon käynyt lukioon ja ruotsit sun muut, niin ainut hetki, jolloin mua ärsytti, että mä en sit osannut ruotsia, oli mun ex-vaimo, oli suomenruotsalainen, ja sit mä joudun viettää sen ystävien kanssa aikaa, ja sitten mennään juhliin, jos on kaikki puhuu ruotsia, tiedätkö? No okei, mä en yhtään tykännyt niistä ihmisistä, mä oon ihan rehellinen, että jos joku teistä katsoo sen, niin haista vittu, mä te olette ihan perseen, mä jaksan, mä aina yritin keksiä tekoselitykset, että mun tarvii mennä niin juhliin sun muihin, mutta tietysti puolisona sen kuului siihen hommaan ja näin. Mutta ehkä ne hetket oli sellaisia, että ei osannut, mä ymmärsin ruotsia, kun ne puhui, niin mä ymmärsin, niin kuin sen verran mä osasin kuitenkin, mutta aika turhaa ne on kyllä mennyt ne ruotsin tunnin, koska kaikki osas kuitenkin suomea. Niin. Ja sitten siinä on se, että jos sä puhut suomen ruotsia, esimerkiksi mentiin ex-vaimon kanssa Ruotsiin, ja sä alkoi puhua niille ruotsia, niin ne vastasivat sille englanniksi. Sekin. Että sitten se ei ole oikein ruotsin kieli, että niinku, et te tuota kieltä puhut 100 000 ihmistä, että tuota suomen ruotsia puhuu 100 000 vai 200 000, että se on aika pieni kieli, että onko se nyt kuitenkin tärkeästi. Se on aika pieni. Tästä esimerkiksi päästään siihen aiheeseen, mistä haluaisin sinut kysyäkin tosi paljon tarinoita, niin Ben Paukulskin kanssa olet käynyt reinalleen. Ei olisi onnistunut, jos et sä osaisi puhua englantia taas. Eli joo, miten ruotsia ei hirveästi puhuttu. Miten tämä tapahtui? Miten sä pääsit yhteyksiin siihen ja millainen se ihminen? Kerro vähän tarinaa. Sillä lailla, että
Että tuota, me oltiin siis, ostin jostain Black Fridaysta joskus Pakulskin jonkun valmisohjelmajutun. Ja sitten minä niin kuin olin, jossain kun seurasin paljon kehorakennusta silloin, niin tiesin se jo sieltä näin. Ja se oli silloin niin tuota, jotenkin teki niin kuin se, että se, kuinka hyvin se osaisi selittää kaikkia. Sitten semmoisia, vähän antoi uutta aspektia niin kuin treenaamiseen ja siihen, miten harjoitellaan treenaamaan heikkouksia ja kaikkea muuta. Ja sitten meillä on niin kuin Annan kanssa niitä kattoa ja sekin sanoi, että on kyllä aika fiksusti jossain selittää. Ja sitten me katsottiin vaan niin kuin, Googlelta Pakulskin sali. Sitten katsottiin, millä on seuraava Muscle Camp. Se piettää semmoisia siis Muscle Camp, jossa käydään niin kuin anatomia, biomekaniikka juttuja ja sitten käytännössä treenataan aina kova treeni sen teorian päälle. Ja se oli niin kuin 3 päivän setti muistaakseni. Ja sitten tuota, lyötiin sinne sitten tuota, mailia vaan ja sitten samalla sain Penin kanssa sovittua niin kuin muutamia yksityistunteja. Sitten se ei ollut treenausta vaan ihan vaan, että mulla oli tämmöinen liuta kysymyksiä ja se vastaili siihen. No niin. Jep. Sä teet tämän oikein. Sä teet tämän just oikein. Sä et mennyt salille, vaan sä olit se, okei, nyt jutellaan, eikä mä kysyn. Tota mä oon itse tehnyt kanssa vähän, mutta jatka vaan, sori. Siitä saa niin kuin enemmän ehkä kuitenkin. Että kuitenkin sen kanssa treenattiin jo se 3 päivää. Juu. Ja tuota, siitä se oikeastaan sitten lähti. Ja se on muuten sitten semmoinen toinen sali, jossa pääsi about samoihin tunnelmiin kuin siinä JP:n. Se sen MI40-sali. Joo. Se on kyllä niin kuin kunnon leikkikenttä. Se on niin siistit laitteet viimeisen päälle ja helvetisti erilaista vehettä. Ja sitten se on siisti silleen niin kuin konseptina, että siinä otettiin muistaakseni 100 jäsentä ja pelkkä salikortti $2,500. Ja sillä saat sen saliin käytännössä. Mutta siinä on siis koko ajan jonoksi asti porukkaa, kun siitä on tullut semmoinen paikka. Vaikka se on Tampassa vähän, siellä todella syrjässä, että en olisi ikinä uskonut missä se on. Se on yli teollisuusalue. Ja tota, se oli hieno kokemus ja se tavallaan on niin kuin mulla ja sekä Annankin mielipide on se, että niin kuin se on vaikuttanut meidän niin kuin valmentajana meihin eniten se 3 päivän leiri. Meillä on ollut sen jälkeen sen kanssa mentorointia 3 kuukautta, mutta käytännössä se, että se niin kuin sai meidät tajuamaan sen, että niin kuin kuinka paljon pitää kehittää itseä, se sai meidät motivoitumaan hirveästi siitä ja itseluottamusta siihen omaan tekemiseen ja muuhun. Ja joissain määrinhän tavallaan niin kuin, sitten sen jälkeen, kun me alettiin niitä sen treenitekniikkajuttuja ja muita niin kuin Suomessa tekemään, niin joissain määrin käsittääkseni ainakin niin kuin fitnesspiireissä tai muissa, niin ehkä siitä ollaan silloin tultukin vähän niin kuin tunnetuksi siitä, että me osataan se treeni sillä lailla aika perusteellisesti. Mutta jotkut taas, jutellaan siitä varmaan myöhemmin, mutta jotkut vähän ehkä ymmärtää sen väärin. Eli minusta ylipäätänsä Suomessa on vähän semmoinen, en tiedä onko varmaan muuallakin, että on niin sanottu tuntumaporukka ja sitten ne, jotka treenaa isolla painolla eikä välitä mistään. Ja monesti se Pakulski mielletään tänne puolelle, eli siihen tuntumaporukkaan. Mutta se on täysin väärin, eli tavallaan se on se vaan se niin kuin polku, miten lähdetään rakentamaan heikkoa lihasryhmää tai ylipäätänsä, jos vaikka ei osaa treenata hirveän hyvin, josta mennään siihen, että tehdään niin saatanan isolla painolla kuin pystyy. Mutta se on siltikin täällä ymmärretty väärin. Se tuntumapumppailu, ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Mutta se oli tosi mielenkiintoista. Se ympäristö oli sillä lailla siisti, kun meillä oli siis samalla kurssilla, niin meillä oli Terence Ruffin, joka on siis klassik fysiikkakkonen. Ja sitten oli yksi Figure Pro-kilpailija, sitten Derek Lunsford oli just muuttanut sinne. Se oli jotenkin niin siisti taas, että kun se meet sinne versus Suomen salit, niin sitten Derek tulee ja kättelee kaikki, vaikka se on vain treenaamassa siellä. Mukava, että tulitte sieltä asti tänne. Ja se oli heti se jenkkimeininki, mistä siellä puhuit, että ihmiset on. Juu. Se on rakentanut sinne älyttömän hienon yhteisön ja siellä on semmoiset hengailutilat ja keittiöt, missä voi tehdä ruokaa ja launchit ja tämmöiset. Että se on tosi makea paikka. Nice. Oli. Milloin tämä oli? 2018? 18 tai 19 alkuvuosi. Puhutaan tuosta Pakulskin, kun sä puhut tuosta tuntumapumppailusta ja rykäisemistä, mutta onko se niin kuin, kun mä kerron vähän niin kuin oman tyylin, eli
Mun treenisfilosofia, no mulla on Dorian Yatesin se intensiteettimenetelmä, ja se haetaan sitä negatiivista failura, ja mahdollisimman pienellä määrällä yritetään ruoda se lihaskasvuääryys keskellä, painostaan lepäämiseen. Mutta se, miten ne liikkeet suoritetaan, niin mä taas tuon tosi paljon sitä mun anatomista osaamista, mäkin olen koulutettu hieroja, mä ymmärrän ihmisen anatomia, tosi hyviä liikkeiden funktioita sun muut, niin mä aina yritän, mä teen tosi puhtaalla tekniikalla, just vaan, mä yritän suorittaa vaan sen lihaksen funktion aiheuttamaa liikettä, kaikki heiluminen sun muu menee pois. Ja just mä aloitan, jos mä aloin opettaa ihmistä vaikka reenaamaan, tai jos kyseessä on vaikka heikko lihasryhmä, vaikka hauikset esimerkiksi, niin mä aloitan sen opettamisen tosi pienellä painolla ja yritetään vain miettiä, mikä se funktio on. Nyt sä ymmärrät se funktio, okei, se listaan kuormaa. Se mikään ei muutu, sä et ala heilumaan mihinkään suuntaan. Et se, kun sä sanoit, että tuntumaan pumppailu, niin siinä on helppo lähteä rakentamaan. Et opetellaan aluksi liike ja ymmärretään, että miksi sulla on se hauissa. Sitten lähdetään tekemään sitä liikettä sille, jonka jälkeen sitä aletaan pikkuhiljaa kuormaa lisäämään ja intensiteettiä, ja sitten se muuttuu semmoiseksi brutaaliksi se treenaaminen. Mutta se ei missään vaiheessa niin kun se liikerata muutu. Niin oliko Benillä nyt, just niin kuin yritit sä selittää, että onko se just samankaltaista, että yritetään tosi puhtaasti tehdä mahdollisimman isolla kuormalla, vai antoiko se heilua silleen vähän mukana? Ei, kyllä se on ihan tuo sama, että joo. Se on ihan samat ne perusperiaatteet, siis täsmälleen sama. Eli mitä vähemmällä työllä saat tarvittavan määrän stimulusta lihaskasvuun, sen parempi. Joo, okei, eli ihan sama. Loppuaika syvä ja levätä. Eli oliko siis sitten Benillä, saanko mä vaan yritän, mä yritän vaan imeä susta tietoa nyt, että joo, sä oppii itsekin. Mikä sen tarkempi menetelmä oli sitten siihen niin kun sen ärsykkeen luomiseen, koska ei se nyt suoraa sarjaa tehnyt neljää, vaan se teki varmaan vähemmän työtä, mutta miten se vei sen sarjan pitkällä? Oliko ne sitten klustereita vai pakkotoistoja, drop-sarjoja? Miten se yleensä? Se hirveästi riippuu kyllä siitä, että kuka tekee. Eli varsinkin niin sie pystyt viemään suoralla sarjalla minkä tahansa liikkeen loppuun. Se, joka on käynyt vuoden salilla, ei pysty. Niin. Silloin astuu helpommin kehiin just klusterit. Niitä varsinkin käyttää paljon. Eli käytännössä se, että se irtiottokyky ei ole vielä siellä, että suorista sarjoista saisi kaikissa liikkeissä ja kaikissa lihasryhmissä täyden hyödyn, niin silloin siihen pitää tuoda jotakin muuta mukaan. Mutta ihan samat muuten nuo, niin kuin, tavallaan just se, että tai mikä on ollut itsellä omissa treeneissäkin, ja huomaa just sen, että esimerkiksi jos on ihminen, joka haluaa kehittää rintaa, ja sitten on vaikka, sanotaan, että on mies A ja mies B, vaikka mies, ja me tehdään penkkiä. Sie tartut tankoon, teet sarjan satasella vaikka 10 toistoa. Ja oletetaan, että sinun keho tajuaa, jos saat hermottaa rintaa hyvin, jos saat aktivoida rinnan hyvin, jos saat supistaa hyvin ja kontrolloida sitä, niin sanotaan, että sinä teet vaikka 70% rinnalla ja loput olkapäällä ojentajilla. Sitten minä otan kiinni tangosta, meillä on sama ohje, me pistän saman painon, teen saman kympin, mutta minä käytän mulle vahvoja lihaksia enemmän, minä en osaa aktivoida rintaa kunnolla, vaikka se ulkopuolisesti näyttäisi about identtiseltä. Ja sanotaan, että minä teen rinnalla vaikka 45-50% ja sitten loput minä pukkaan olkapäällä ojentajalla, niin sitten pääsään taas siihen, että aletaan spekuloimaan, että miksi sinä kehityt paremmin kuin minä, mitä sinä teet edelleen, mitä sinä otat. Tiedätkö, että kysymys on vaan siitä just, että miten me aloitetaan se tekemään, miten me saadaan parannettua sitä lihaksen hermotusta ja aktivointia, jotta me päässään siihen samaan. Mutta just se on se, että niin kun, miksi esimerkiksi välttämättä se penkkipunerus tangolla, jos se sopii sulle, niin miksi se ei sovi mulle. Jos minä saan aktivoitua rintaa enemmän vaikka laitteessa tai käsipainolla, niin se on mulle parempi liike. Kyllä, kyllä. Eli ei ole niin kuin pakollisia liikkeitä varsinaisesti, vaikka tietenkin tankopenkki, maastaveto, kyykky on helvetin hyviä liikkeitä, jos ei pysty tekemään niitä kunnolla. Erittäin hyviä liikkeitä. Mä heitän tähän väliin vaan, tankopenkki on ihan paskaliike, älkää penkki. Ja mä oon penkannut 220 kiloa, niin se on siitä, että mä olisin huono siinä. Mä oon lahjakas. Joo. Siinä, mutta ei se kehittänyt mulla rintalihaksista, vittu ei yhtään. Se oli varmaan 80% käsillä ja 20 rinnalla, tiedät sä. Olen samaa mieltä kyllä. Ja jos puhutaan esimerkiksi yleisesti siitä, että jos sä tiedät miehiä, jotka on loukannut, tai niillä on mennyt rikki rintalihas, minä. Kelläkään ei ole mennyt laitteessa tai käsipainolla tai todella harvalla. Se on aina tankopenkki. Jep. Se on aina tankopenkki.
Kyllä. Minusta tuntuu, että se on vähän, että nykyään kun katsoo vaikka pro-tyyppejäkin paljon Instagramissa, niin ei sitä näe enää välttämättä niin hirveästi. Ei. Että ehkä siitä on päästy jo jopa siitä ajatuksesta eroon, että vaikka Arnold on tehnyt sitä, niin minun ei tarvitse tehdä sitä. Joo, kyllä. Kyllä. Ja Pakuskissa oli sitten se tavallaan semmoinen, että sehän on siis ihan mielettön, niin kuin semmoinen kävelevä tietopankki, koska sillä on niin iso se verkosto. Sillä on se Muscle Intelligence podcast, jossa on niin kuin kaiken maailman lääkäriä eri osa-alueilta, mistä se saa sitä tietoa. Niin se oli just hyvä sillä, että ihan sama, mitä siihen kysyit siltä, niin se piirsi sen taululle näin hienosti, mutta se osasi selittää sen sillä, että se ymmärsit sen. Ja se oli niinku semmoinen piirre siinä, että aivan sama kuka kysyy mitä, niin se tuli niinku se vastaus näin. Joo. Ja hyvin perustellusti ja tieteellisesti. Ja... Joo. Toi on kai silleen, että jos sä oot hyvä kilpailija tai urheilija, se tarkoittaa, että sä oot esimerkiksi hyvä valmentaja ja vice versa. Sä voit olla hyvä valmentaja, mutta sun keho ei välttämättä ole vaan niin lahjakas geneettisesti ja mallilla sun muulla, että se pystyisi olemaan hyvä kilpailija. Että on vähän sama asia, että sun täytyy olla sellainen tietynlainen niin kuin viisaus, älykkyys tai niin kuin silmä, että sä ymmärrät. Sä esimerkiksi ymmärrät katsoa, että hei, itse asiassa sulla ja toi rintalihas aktivoidu tuon sun tankopunneruksessa samalla tavalla kuin tuon sun kaverilla äsken. Että ehkä me otat, ehkä sulla on niin pitkät kädet, niin se ei jotenkin se rintaan pääse aktivoitumaan. Otetaan noin käsipainot, katsotaan toimisiko se sulla paremmin. No niin, nyt se meni niin kuin. Että se täytyy muistaa ihmisten aina sitten, kun sitä valitset itselleen valmentaa, niin aina se menestynyt kilpailija ei välttämättä ole sitten hyvä ohjaamaan muita. Että sä saanut itselleen vaan se homman toimimaan. Joo, se on ihan totta. Ja sitten helposti se, niin kuin huomannut sen, että joillakin ihmisillähän on se, että ne sanoo, että on just pakko tehdä esimerkiksi kapea maastavetoa ja kyykkyä ja penkkiä, jos sä haluat lihakset. Ja se tarkoittaa yleensä, että niillä ihmisillä, lähes poikkeukset, jos sä kysyt, niin ne liikkeet on tosi helppoja. Ne pystyy tekemään ne isoilla rauvoilla ja ne olettaa, että kaikki muukin pystyy tekemään sen. Eli yleensä mistä mie lähden, ja niin kuin valmennuksessa on aina se tietenkin, että kaksi asiaa, mitä kenenkin pitää tehdä, on se, että mikä on sinun tavoite ja mihin sinun keho pystyy. Eli se on niin kuin järjen vastaista minun mielestä, että jos ihmisellä on huono liikkuvuus lonkassa ja nilkassa esimerkiksi, ja se laitetus on pitkä ja sillä on välitykset vähän niin ja näin, ja sitten se pakotetaan tekemään kyykkyä, vaikka se saisi paljon paremman niin kuin stimuluksen ja vähemmällä nivelvauriolla tehtyä vaikka hakkia, jos puhutaan vaikka etureisitreenistä, niin miksi se pitäisi lyödä sen kyykkyyn? Ainakaan vielä, kunnes sillä on tarpeellinen liikkuvuus. Mutta se on sitten tietenkin jonkun agendan. Ja sitten kyllä minä itse tunnistan sitä, esimerkiksi silloin kun minä aloittelin PT-hommia ja muita, ja olin samalla kehorakentaja, niin kyllähän se mentaliteetti oli itsellä vähän silloin se, että minä olen 123 kiloa, että mitä sinä tiedät? Tiedätkö, että se oli sitä typerää ekoilua. Ja minä olen sitä mieltä niin kuin aina tässä meidänkin, näinkin skeneessä valmentajana, että se hetki, kun sinä olet päättänyt, että sinä tiedät kaikesta kaiken, niin sinun oppiminen loppui juuri siihen hetkeen. Kyllä, kyllä, just näin. Mutta mä korvaan vähän, tai korjaan Tuomasta, jos ihmistä ei, että ihmiset ymmärrä väärin. Jotta sä pystyt valmentamaan toista, sulla täytyy olla kokemusta. Jos sinä olet ikinä tehnyt lihaksia, sä et voi valmentaa ihmiselle, että mitä lihaksia tehdä, vaikka sä olisit lukenut joka vitun kirja ja tietopankin ja näin. Ja sinulla olisi penkpaakuuluskin tietotaito. Jos et saa itse kokenut sitä, et sä voi sitä valmentaa toiselle. Jos et saa ikinä pudottanut painoa ja dietannut, sä et voi ohjeistaa edes ylipainosta ihmistä diettamaan, koska sä et tiedä, miltä se tuntuu, kun sun verensokerit laskee, yönälät iskee, heikkous tulee, mielentö, että sä et pysty samaistumaan ja auttamaan sitä ihmistä, jos ei sulla ole kokemusta. Eli tietysti, kun Tuomas äsken sanoi, että mä oon 120 kiloa, mitä vittua sä tiedät, niin sä vaadit myös sen, sun pitää myöskin olla se, niin kun, esimerkiksi, jos joku ihminen nyt vaikka valmistuu personal traineriksi, niin ei se nyt vittu voi tulla valmentaa mua, jos se on ikinä käynyt salilla. vaikka sulla on se tieto siinä. Niin... Se on just se tavalla, että, ja se, että kenen kanssa me tehdään töitä. Eli periaatteessa just se, että periaatteessa ja jopa käytännössäkin, jos sinä osaat paperilta laskea ihmiselle miinuskalorit ja laitat sille vähän kardiota ilman, että sinä olet tehnyt mitään, niin sinä todennäköisesti saat ihmisen painon tippumaan jonkun verran. Mutta just se, että mikä on se tavoite, mihin asti sinä osaat sen tehdä, miten sinä huomioit metabolian, miten sinä huomioit just ne henkiset asiat,
mistä sie puhuit, koska sie et ole ikinä tehnyt sitä, niin sie et tiedä, mitä täällä pyörii. Ja se on just semmoisia juttuja, niin kuin, mitä voi tulla niin kuin dietillä ja kisadietillä varsinkin, niin niitä on hirveän hankala. Niitä ei ole missään, me ei ole ikinä nähnyt missään tutkimuksessa, että mitä tuolla nupissa tapahtuu esimerkiksi. Niin kuin, että se on vaan niin kuin käytännöstä tullut. Jep, jep. Mutta pakko nostaa tähän yksi henkilö, joka on meidän kisatiimin alla tekee, Elorannan Marko. On ei ole kilpailu itse ja aivan siis järjettömän hyvää duunia tekee kisajien kanssa. Siis ihan älytön. Joo. Ja se on niin kuin voin sanoa, että poikkeus. Täysin poikkeus. Se on jotenkin, se on niin intohimoisesti vetää sitä hommaa ja se on niin kuin, se jotenkin myötäellää sitä, se on siisti seurata sitä sen valmennusta, koska se on oikeasti se on tosi pedantti niissä hommissa. Ja se on niin kuin semmoinen poikkeus, mutta lähtökohtaisesti niin kuin, ihan sama missä muussakaan lajissa. Että jos me pelaisin lätkää, niin minä menisi, niin kuin, minä olettaisin, että minun lätkävalmentaja on myöskin pelannut lätkää. Jep. Eikö vain? Kyllä. Ja se vain on. Ja se on monesti se mielikuva. Että sitten tavallaan, että kun jotkuhan sanoi just sitä esimerkiksi, mistä on välillä somessakin, että niin kun, pitääkö ihmisellä olla lihaksia, jotta se on niin kun, uskottava valmentaja, vaikka miehissä. Niin se on hyvin kaksipiippunen juttu, koska se mielikuva, mikä meille tulee ihmisestä, niin me ei voida sille mitään. Mutta se ei tee siitä huonoa valmentajaa. Esimerkiksi jos sulla lähtee 30 vuoden päästä lihakset pois, kun sä oot vanhempi, ja sä päätät siihen, että se ei ole enää sulle tärkeä, niin ei se tee sinusta huonoa valmentajaa. Sulla on ihan sama tietotaito ja kokemus. Kyllä. Aika monesti ihmiset sen vertaa, ne katsoo ehkä, ja niin kuin sillä lailla voi olla varsinkin miehissä, että ne katsoo, että kellä on eniten lihaksia, niin tuo minun valmentaja. Kemioiden täytyy synkata. Sun täytyy Kyllä. pystyä niin kuin saman ihmisen yhteys. Esimerkiksi mitä mä valmennan, niin mä ja mun valmennukset, että tämän, mä en ota valmennettavia vastaan tähän hetkelle, että turhaan tulla hakeutua mun valmennukset tai seuraava asian jälkeen, kun mä sanon, mutta mä juttelen mun valmennettaville ja aina kun joku tulee valmennukseen, mä juttelen sille videoviesteen. Mä haluan nähdä sen naaman, mä haluan saada sen persoonan, mä haluan tietää millainen energia silloin, kun se on niin kuin kaikki ok. Esimerkki, jos ihminen toimisi vaan, tai kukin valmentaja, miten mä tykkään tämän valmentaa, mä puhun nyt vaan omasta puolesta. Jos se on vaan sähköpostille näin, ja mä kysyn vaikka Matilta, että hei Matti, onko kaikki ok? Ja se kirjoittaa sähköpostiviesteen, kaikki ok. Se on 100-prosenttinen absoluuttinen fakta. Okei, Matilla on kaikki ok, ja sanot on okei. Jos mä kysyn videoviestillä, hei Matti, onko kaikki okei? Ja mä tiedän, että Matti aina hymyilee, ja Matti on vitu positiivinen, ilon äijä. Ja sitten Matti vastaa mulle videoviestillä, joo, kaikki okei. Ei oo. Matti, what's up? Mikä on huonosti? No sitten Matti saattaa sanoa, no itse asiassa mä sain eilen tietää, että mun muija panee isoja mustia miehiä ja koko ajan, ja nyt mä vähän maassa, että okei, Matti, sulla ei ole kaikki okei. Nyt ota pari päivää pois salista, ota vaikka cheat meal, jos sua helpottaa mieleen, saa hyvää fiilistä, hoida asiat kuntoon, nuku, ja ota pari päivää itselleen, sä tuu sit juttelemaan, niin kun, että katsotaan, älä vedä vituiksi mitään, mutta niin kun, mä heti haistan sitä, että sillä olikin joku, mistä se vaan halunnut sanoa. Eli se energia. Eli jos sä vaan tavallaan sähköpostiin vaihtelet tai tälleen, se voi toimia ihmisille, kuten Tuomakselle tai mulle, jotka toteuttaa, jos pystyy poissulkemaan koko muun maailman ja lukee vaan lapusta, että okei, tämä ateria, tämä treeni, tämä juttu, mä hoidan tuon, mitä tuossa paperissa lukee, ja se toimii kuin robotti, se toimii tietylle yksilölle vallan mainiosti. Mutta yleensä, kun alkaa tulee niitä heikkoja hetkiä tai viboja, niin siinä on hyvä vaihtaa vähän energiaa ja saada semmoista henkistä tukea, kun puhuttiin sitten hengellisyydessä sun muuta, mitä tämä on. Niin sen takia mä itse tykkään valmentaa, jos siellä, että mä vaihtelen videoviestejä, kuuntelen millaisella äänellä ne puhuu, mikä fiilis niillä on, ja haistelee siitä sitä tilannetta paljon, oppii tuntemaan sen ihmisen. Eli jos te valitsette valmentajaa, niin teidän täytyy ottaa sellainen valmentaja itsellenne, johon te luotatte ja josta te tykkäätte. Koska esimerkiksi, jos teillä on vähän semmoinen kuin, se tietysti valmentaja voi olla viharakkaussuhde, ja se on tervettä, koska vittu mun valmentaja on antanut mun cheat meali tällä viikolla, voi vittu huomaa, niin kuin, mä ymmärrän, että se voi olla semmoista. Mutta siinä pitää olla sellainen, niin kuin, että sä luotat ja sä uskallat sanoa sille asioista, ja sä et pelkää sen reaktio, ja sä pysyy tosi aitona se meininki.
Kyllä. Ja se on sun iso henkinen tuki, mitä luultavimmin sitten, kun on paska, osuu tuulettimeen myöskin. Se on totta, että se on todella tärkeä osa valmennusta, se luottamus ja se, että pystyy puhumaan. Kyllä. Ja tavallaan sitten se, että jotkut ihmiset on introvertteja, kokee olevansa taakkoja, jos en viitsi puhua, varsinkin suomalaisessa, juu, miehillä varsinkin. Ja se on tosi vaikeaa välillä just se, että ja sitten että siinä on se, että tietenkin valmentajana myös voi tehdä niin sanotusti vääriä liikkeitä. Eli käytännössä, jos oletetaan vaikka, että henkilö A on kisadietillä ja sillä viikkoseurantaraportissa näkee, että uni tippuu koko ajan, huonosti nukkuu, stressi, ei silti mukaan stressi nouse ja sillä paino ei tipu enää. Sitten kysyt siltä kerta toisaalta, että hei, onko sulla kaikki ok? Ja sitten hän ei sano mitään. Kaikki on hyvin. Niin sitten valmentaja voi tehdä niin kuin väärän ratkaisun siinä, että okei, no ei meidän auto varmaan vähän vähentää safkoja tai lisätä. Tai kaikki voisi tehdä sillä, että me saataisiin kiinni siitä, että mikä sinun stressin aiheuttaa, voinko minä auttaa siinä jotenkin vai tiedätkö, että se on itse olen sitten funtsinut enemmän. Tietenkin ihmisethän tekee niin kuin, siihen ei minun mielestä tarvitse olla mitään koulutusta. Siihen riittää, että on elänyt, että osaa haistella tilanteita ja tunnistaa ja osaa puhua. Että itse olen siihen jonkun verran myös kouluttautunut, koska ehkä ei ollut tarvittavia skillsejä siihen, niin olen käynyt semmoisen stressi- ja resilienssivalmennuskoulutuksen. Okay. Ja on ollut ehkä, se on semmoisen suomalaisen, mikä on entinen karhuryhmä operatiivinen johtaja, kuin Harri Kustas. Joo, mä tiedän tyypin, joo. Se on kanssa tuolta Kittilästä, saman kylän miehiä. Ja silloin nyt olisi tarkoitus ensi vuonna lähteä syventämään sitä vielä pikkasen. Siellä on erilaisia syventäviä juttuja tulossa, mutta se on niin kuin semmoinen sitten, että siinä itsellä niin kuin aukesi hirveästi sen merkitys. En vaan sitten ollut siitä hirveästi tiennyt ennen sitä ja en ole osannut yhdistää niitä palasia, ehkä sanotaan näin. Ja sitten se, mitä mulle itselle tapahtui sen koulutuksen myötä, niin se oli helvetin kova. Eli vaikka minä ikinä olisi tehnyt valmennusta ammatiksi, niin se, että kuinka paljon vähemmän minä olen sen jälkeen stressannut. Kun minä aloin tunnistamaan omia mekanismeja, miksi minä stressaan ja onko ne aiheellisia, minä olen tunnistanut niitä. Se oli ihan superiso niin kuin jeesi itsellenikin. Okei, wow. Joo, se oli hieno. Mites nopeasti, ketä valmentajia Annalla on ollut sitten itsellään, kun Anna on ollut kisan? Semmoinen on, kun sillä on ollut niitä jenkkitiimejä, niin sillä on semmoinen, mikä oli semmoinen kuin Team Bombshell, semmoinen kuin Kim Odo, jolla on paljon bikini-ammattilaisia käytännössä. Ja sillä on ollut siis, minä en niitä muistaisi niitä, enkä itse asiassa täytyy myöntää sen verran, että muistaisi tämän nykyisenkään valmentajan nimeä, on myös jenkkiläinen. Mutta kaikki on ollut lähes joku ruotsalainen oli välissä, mutta lähes poikkeuksetta on ollut jenkkitiimeistä. Joo. Ja. Ja se on ollut ehkä just se, että tavallaan, kun Anna on niin paljon tehnyt, että se ei niin kuin tarvitse käestä pitää, niin se on just niin kuin mainittit, että tuossa on ohjeet, noudatan. Ei tarvitse sen ihmeempää. Ja sitten on varmaan niin kuin se, että jos Suomessa kuitenkin pienet on piirit, niin haluaa olla siitä niin kuin ulkopuolella tavallaan, että ei ole suomalainen valmentaja. Ja sitten toki me ollaan sovittu, että me en mitenkään puutu mihinkään valmennukseen, koska meidän hirveän monta pariskuntaa tiedä, kelle sopisi tämmöinen valmentaja-valmennettava suhde, ilman että se aiheuttaisi jonkunlaista riitaa jossain kohtaa. On niitä varmaan, mutta me ei siihen ruveta. Joo, se tekee ihan hyvää parisuhteella. Pitää ne jutut erässä varmasti. Kyllä, ja siis on niitäkin niin kuin seurannut sitten, varsinkin oli oma sali, että jos pariskunta tulee edes treenaamaan yhdessä, ja toinen osapuoli neuvoo, että eikö tee näin, niin se on aika valmis. Riita lähtee heti siitä. Aika monella. Että siellä ei yhtään kestä neuvoa. Mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta sitten vielä siihen, jos valmentaisi koko ajan hyysäisi, niin ei se sovi sitten, että asut, niin kuin, tai meille se ei sovi ainakaan. Joo, ei olisi mullakaan kenenkään aikaisemman kumppanin kanssa, mutta itse Melissan kanssa, niin hänellä nyt ei ollut mitään oikeaa taustaa, kun me tavattiin edes, niin kuin, että vähän joskus käynyt jotain salilla, mutta niin kuin, ei mitään lihasmassaa rakennettu tai sellaista. Ja sitten mä niin kuin, aloin sitä opettaa, että aina kun mentiin, saako reenailla, ja mä tietenkin tarvii varmistaa itselle, kun laittiin kiertelemaan maailmaa sun muuta. Sitten saako innostua siinä koko ajan. Se on nyt
kaksi ja puoli vuotta katsonut tätä mun touhulla, kun mä valmennan, puhun ja olen tehnyt näitä videoita ja se edittää kaikki videot. Se on hirveän tietopankin, tiedätkö, saanut, kun sä koko päivän vaan kuuntelee näitä kehorakennusjuttuja. Niin, niin. Ja tota, nyt se menee jopa silleen, että me vähän niin kuin, ei me nyt valmenneta, mutta me treenataan toisiamme. Mä huudan silleen, että vitun läskit kyykkää, nyt tiedät sä. Ja se tekee sen saman mulle, niin kuin. Ja se toimii. Meillä ei mitään riitä ikinä tullut salilla. Ja mä oon saanut tämän 1 000 000:sta. Mä oon ihan täysin samaa mieltä, että pariskunta, joka reenaa yhdessä, niin siinä on niin monta semmoista pientä triggeriä, jotka vaan niin eskaloituu. Että tota. On, että se on meillä ratkaistu nyt sillä. Me ollaan siis treenataan nykyään yhdessä, mutta me ei oteta käytännössä hirveästi kuulokkeita pois koko treenin aikana. Joo. Me vaan vuorot, jos meillä on vaikka selkätreeni, niin me treenaan omaa treeniä ja käy jeesaamassa Annaa ja toisinpäin ja välillä kuvataan, jos tarvitsee. Joo, no meillä on toi just, että meillä on sille, että kun meillä on se oma sali, niin mun puhelimessa, kun mulla on vähän parempi, mulla on uudempi iPhone, niin siinä on parempi kamera, mun puhelin on aina lentokonetilassa, se on tripodilla valmiina, koska mä kuvaan kaikki mun sarjat ja mä katon kaikki mun sarjat jälkeenpäin, niin kuin analysoin sitä, että mitä mä teen paremmin ensi kerralla näin. Joo. Ja se mä julkaisen niitä välillä somea, se on mun työtä. Eli meillä on aina yksi puhelin kuvaamassa ja toisesta puhelimesta tulee musiikit meidän kuulokkaayhtymeen. Ja siinä mä sanon, me lämmitellään tai tehdään omia juttuja, ja siinä mä saatan sanoa, okei, mulla alkaa sarja, laita kamera. Ja sitten melluttaa kameran, laittaa sen asetta oikeaan paikkaan. Sitten mä sanon biisi, mellu tuo mulle sen puhelimen. Mä valitsen biisin, millä biisillä mä haluan tehdä sen sarjan. Sitten alkaa, että me järjestetään toiselle se. Ai sä teet, okei, mä laitan kameran tuohon. Tuossa on biisi, valitse itse musiikkis. Meillä toimii tosi hyvin se synergia siinä. Että joo, tuo kuulostaa helvetin hyvältä. Se vain se alkuopettelun jälkeen, että jos se alkaa käymään niin itsestään, niin se on tosi kätevä. Joo. Pystyy kuitenkin keskittyä treenaan ja se toimii sitten. Me ei aluksi pystytty kyllä niin kuin tehdä kaikkea samaan aikaan, että mä joudun opettaa sitä liikkeessä ja koittaa kuvaa siinä, niin tota, ei se sitten, mutta nykyään se toimii, että siinä on liian monta häiritsevää tekijä, että ei pystynyt keskittyä siihen aluksi, mutta nyt kun se osaa treenata näin, niin tota, se toimii. Joo, se kuulostaa fiksulta. Otetaan sitten semmoisia perusjuttuja, asioita, joista mä haluaisin puhua sun kanssa, kerrotaan mitä mieltä sä oot, elikkä ketoosidietti. Mitä mieltä sä oot ketoosidietistä? Yleisesti ottaen en suosittele lähtökohtaisesti kellekään. Eli käytännössä se, että mikä tahansa dietti toimii painonpuotuksessa. Sehän on fakta. Mm-hmm. Mutta se lähtökohta siihen tavallaan, että mitä diettiä siihen voit noudattaa, minkälaista ruokavalioa siihen voisit noudattaa seuraavat 40 vuotta, niin se todennäköisesti 99% ihmisistä ei ole ketoosi. Ja sanotaan, että joissain määrin hän ketoosin hyödyt, itse olen testannut ketoosia pari pätkää, 8 viikkoa, niin hyötynä sanoisin se, että olen energisempi. Eli ei tule tätä hiilarin aiheuttavaa insuliinipiikkausta koko ajan, verensokerit ei heittele. Verensokerit on huomattavasti tasaisemmat. Eli se sopii hyvin. Niin alhaalla koko ajan. Tasaisen alhaalla koko ajan. Ja siinäpä ne hyödyt sitten onkin. Tai siis itse en koe siihen, että se alkaa näkymään treenissä tosi nopea, että se treeni pitää olla paljon lyhyempi ja no, käytännössä. Okei, tosi hyvä. Me ollaan ihan täysin samaa mieltä, koska mä aina sanon näin. Ketoosidietti rasvan puolesta tai rasvan polton puolesta se toimii varmasti yhtä hyvin kuin hiilaridietti, mutta sun treenitehot tulee laskemaan ja sitten kun sä alat löysälle salille, sä jaksa treenaa, mistä se miten se tekee sun lihasmassan kasvun tai ylläpidolle, lihasmassakin alkaa mitä luultavimmin särkymään. Myöskin tosi moni ihminen suorittaa ketoosidietti väärin, jolla niillä ei ole tarpeeksi rasvaa, siellä niillä on liikaa proteiinia, se alkaa käyttää proteiinia energialähteenä, joka taas tuhoaa lisää lihasmassaa. Ja mitä luultavimmin tosi moni ei käytä tarpeeksi vitamiineja ja mineraaleja, ylläpitääkseen kilpirauhasen toimintaa yllä, vaan sitten alkaa se kilpirauhasen toiminta laskemaan. Ja sitten mitä tapahtuu? No sitten sä tulet lihomaan sillä ketoosillakin. Mutta ketoosin hyödyt on ehkä se, että ihminen, jolla on paljon ongelmia selkärangan kanssa, mä en tiedä mikä se discipline, itsekurin kanssa, ja jos vähänkin laskee verensokeria, niin nyt mennään syömään sokeria, niin semmoiselle ihmiselle se toimii tosi hyvin. Okei, okay, ollaan samaa mieltä tosta. Seuraava. Yksi, missä sitä olen käyttänyt ja käytän sitä välillä joissain määrin, on se, että sehän niin kuin VHH kautta ketoosi joissain määrin on todettu vaikuttavaan insuliiniresistenssiin. Juu, kyllä. Jep. Sitten sä pystyt tankkaan täyttä. Jep, no just joo. Eli tätä mä käytän ennen kisoja tai jotain kuvauksia, niin saatan
saada vähän enemmän painetta sitten sillä tankkauksella kyllä. Me ollaan ihan täysin samaa mieltä, mutta melkein kaikessa treenaamiseen liittyvästä uskomaton. Entä sitten pätkäpaasta? Vaikka niin eri mentorit ikään kuin, tiedätkö, että vaikka eri, paljon eri mentoreita ja sitten vähän kaikissa tulee erilainen kuva, mutta se kuitenkin, ne perusasiat, niin ne ei muutu. Joo, kyllä. Entäs pätkäpaasto? No, taas riippuu, että kelle me sitä tehdään. Eli jos on ihminen, joka on kehorakentaja, niin en lähtisi niin kuin isoimmissa määrin. Jos on taas ihminen, jolla on hirveän vaikea saada syötyä, niin kuin, tai sanotaan, että sillä on niin kuin ajankäyttöongelmia. Esimerkiksi, että se ei pysty työtten takia tai muiden takia, se on superkiireinen, se on 14 lasta ja kaikki mahdolliset, niin ehkä siinä kohtaa, jos sillä on semmoinen pätkä päivässä, että tässä kohtaa mulla on rauhallisempaa, niin pystyn suorittamaan ja syömään siinä X määrän ruokaa. Muuten minä oikeasti ehdi, minä olen koko ajan liikkeessä. Että en ole varsinaisesti fani, mutta taas riippuu, että mikä se on se ihmisen tavoite ja mitä se pystyy, miten sen arki rakentuu. Mutta sanotaan, että hyvin, hyvin harvoin. Joo, mä olen samaa mieltä. Pätkäpaasto, jossa ymmärrät, mitä on proteiini ja proteiinisynteesi, mitä lihas toimii, niin silloin sä ymmärrät sen, että pätkäpaasto on tosi huono sun lihasmassan ylläpidolle. Eli jos tavoitteena on ylläpitää lihasmassaa sen dietin aikana, niin pätkäpaasto ei tuo antaa sulle parasta lopputulosta lihasmassan kasvun tai ylläpidon kannalta. Mutta itse en ole ikinä mitään pätkäpaastoa tehnyt, mä oon muutamia paastoja tehnyt, ja se on helppoa. Se on helpoin juttu. Onko mitään yksinkertaisempaa ja helpompaa asiaa, kun olet vaan vittu tekemättä jotain? Ei se vaadi ahkeruutta. Eikö se ole tosi helppo tapa dietata? Ja varmasti tosi mieluinen, jos sanot kerran sit syödä itse täyteenkin vielä, tiedätkö? Ja vielä ahmiikin ruokaa, kun se aikaikkuna on niin lyhyt. Ja ilman ruokaa vaan niin kuin jätät, oot vaan syömättä. Se on tosi helppoa. Juot vähän vettä ja suolaa, that's fine. Mm. Niin kuin pätkäpaastos, niin kuin tosi kiva tyyli diettaa. Esimerkiksi siinä vaiheessa, jos unohtaa lihasmassaan, että se ei enää ole tärkeä, sanotaan, että niin kuin eläköitynyt, päästänyt irti ja haluaa vähän ylläpitää alhaisempaa rasvaprosenttia ja välillä tulee joku ohisyöminen, niin se pätkäpaasto on varmaan tosi kiva dietti siinä vaiheessa. Niin kuin, mutta jos haluaa niin kuin hyvän lopputuloksen vaikka lavalle tai dietin jälkeen, niin ei ole se optimi. Ei ole. Sanoisin, että yksi yhdistävä tekijä vielä ketosissa ja pätkäpaastossa, mulla on muutama tuttu, jotka on pätkäpaastoa tehnyt kauan ja tiputtanut sillä paljon painoa, käytännössä sillä lailla, että ne syö siinä muutaman tunnin, no siitähän on eri, että montako tuntia se on se aikaikkuna, missä syödään. Mm-hmm. Mutta ne on pääsääntöisesti syöpi ihan mitä tahansa, siis roskaruokaa. Ja tämä myös yhdistyy ketossa monesti, mitä olen huomannut, että porukka ei jaksa syödä niitä parempia rasvalähteitä, niin ne syö niitä kovia rasvoja vaan helvetisti, että ne saa ne rasvat täyteen. Eli sanotaan, että siinä se terveysaspekti alkaa nopeaa kärsimään, että jos sieltä kaikki rasvat huono, niin kovista rasvoista ja pätkäpaastolla syöt Hesburgerissa koko ajan, niin paino voi tippua, mutta mitäs muuta siinä voi tapahtua sitten? Sydän menee aika solmu hetkessä, tai hetkessä, mutta joo, alkaa tekee sitä damagea. Okei, seuraava kysymys. Sun pitää sanoa yksi, vain yksi, sä et saa perustella, tai sä haluat perustella myöhemmin, mutta et saa sanoa, no siinä tapauksessa vaan, sun täytyy vaan valita yksi. Okei. Paras hiilihydraatin lähde. Mä oon ihan varma, että se antaa sama. Noniin. Riisi. Mikä riisi? Onko sillä väliä? Jasmin. Noniin, mä vittu. Tää on ihan uskomaton. Mä ollaan kaikessa ihan samaa mieltä. Okei. Ketoosi. No, siis sanotaan, että vaikka olisi minkälainen, lähes poikkeuksetta, vaikka olisi minkälainen suolikanava, ruoansulatusongelma, niin riisi sopii kaikille pääsääntöisesti. Kyllä. Ja siis jos sulla on vaikka vanhus tai koira, joka on sairaana tai ripuli, niin mitä ne antaa? Valkoista riisi syö sitä, se on niin paras. Just viime viikolla tuo meidän puudeli, mikä on tuossa sohvalla, niin se oli valkoista riisiä, koska sillä oli vatsasekaisia. Se on, se on vaan, se on vaan pommin varma. Kreatiini. Mitä mieltä sä oot kreatiinista? No, sanotaan, että siinä vaiheessa, kun vaikka aloitetaan saliuraa, ja tämä toistuu toki muidenkin lisäravinteiden kanssa, mutta just se, että on vaikka tämmöinen alkuhaastattelu, ja sitten kysytään, että mitä lisäravinteita sulla on, meillä on niin kuin taustatietolomaake esimerkiksi, ja siinä sitten tulee esimerkiksi monesti se kreatiini ja liuta muita.
tosi, tosi paljon lisäravinteita. Sitten okei. Sitten katsotaan, että seuraavalla sivulla on monesti, kun syöt päivässä, mistä sun ateriat koostuu, träkkääkö makroja. Sitten siellä on, en träkkää makroja. Ei, se on niin kuin tyhjä käytännössä. Ja on ikään kuin lähdetty pikkusen väärästä päästä lähestymään tätä ravintoasiaa. Eli niin kuin sanotaan, että sitten kun kaikki muut on todella paljon niin kuin viety eteenpäin ravinnossa ja treenissä ja unessa ja palautumisessa, ja sitten on sitä, niin kuin, että enpä, mitä tässä tekisi? No, minäpä kokeilen tuota kreatiinia, että mitähän se tekee. Eli ehkä siinä vaiheessa se voi olla, että ja onhan siitä sillä lailla joissain määrin, niin kuin, tai on ehkä eniten tutkittu lisäravinne, tai sanotaan, että top 5 tutkittu lisäravinne, että siitä on konkreettista hyötyä, mutta aina pitää muistaa se, että mihin se kaikki perustuu ja milloin se on perusteltu ottaa ja milloin sillä ei ole mitään merkitystä. Vähän samaa kuin tiedätkö se, että nykyään on tullut niitä monen saan euron niitä jotain kompressiohousuja, semmoisia, mitkä tekee jotakin alipainetta. Semmoiset. Palautukseen. Niin, ja sitten tehdään sitä ja tehdään kuumakylmähoitoa ja kaikkia tämmöisiä, ja sitten nukutaan 4 tuntia yössä. Eli taas niin kuin mietin, että mistä se palautuminen kannattaisi niin kuin miettiä ensin? Mitä minun pitäisi parantaa? Ne voi olla ihan ok, mutta ensin pitäisi saada tuo uni jollekin tasolle ja kaikki muut, mitkä vaikuttaa palautumiseen. Joo, siis minulla palautuminen oli itse seuraava kysymyskin, mutta mä heitän tuohon kreatiinin perään vielä vähän. Eli mä aina sanon näin. Jos sulla ei ole ruokavaliota, jota sä noudatat, sä et tarvitse lisäravinteita, koska sä et tiedä, mitä sun ravinto pitää sisällään, etkä sä tiedä, mitä sä haluat rikastaa lisäravinteilla. Jos sä et mittaa esimerkiksi tai ole kartalla sun suolan saannista, joka sitouttaa nestettä sun kehoon, niin minkä helvetin takia sä käytät kreatiinia? Se kreatiini ohjaa pienen määrän sitä nestestä, erittäin pienen määrän sitä nestestä sun lihassoluun, eikä se nestettää sun lihassolua. Mutta jos tavallaan, että jos ei sulla ole siinä kehossa tätä nestettä, jos sä voisit nesteyttää pelkästään sillä, että sä juot ja käytät vähemmän suolaa tai oikein määrän ylipäätään sitä suolaa ja elektrolyyttejä muutenkin, niin minkä takia sä yrität sellaista niin kuin tyhjää sijoittaa? Ajattele, että jos sulla on vaikka lompakko täynnä rahaa ja se on sun veden saanti, se lompakko täynnä rahaa. Jos siellä lompakossa ei ole rahaa, niin mihin sä otat sieltä setelit ja sijoitat? Niin kuin kreatiini, että sä otat yhden setelin ja sijoitat sen tuonne. Mutta jos ei sulla ole siellä mitään, aluksi hankit sinne sitä rahaa. Ja sit sä voit miettiä, okei, mä voin ottaa tuossa kreatiiniohjaa sitä, mä voin ottaa vähän glutamiiniohjaa sitä lihassolua, mä voin ottaa vähän kaliumia ja näin edespäin. Eli ihmiset ajattelee, että mä saan enemmän nestettä mun kroppaan, kun mä käytän kreatiinia, mutta kreatiinin vaikutus on 1/1000, 1 promille tyyliin siitä koko nesteytysprosessista. Et ehkä kannattaa miettiä asioita, jolloin prosentin tai 10% tai 20% vaikuttava tekijä siihen nesteyttämiseen. Tietysti kyllä. Suola enää toimii eri tavalla, mutta kuitenkin siinä kokonaisessa kuvassa niin ne on ehkä paljon niin vahvempia aineita. On. Kertoo taas siitä hirveästi, että kuinka vahva lisäravinte-bisneksen markkinointi on nykyään, kun porukalla on niin paljon sitä lisäravinnetta ja niitä diilejä just, että jos mainostat meitä ja ostat meidän lisäravinteita, niin saat 15% halvemmalla. Ja ne ostaa joka kuukausi vaikka kuinka paljon niitä lisäravinteita. Ja ne ei edelleenkään träkkää niiden safkoja. Niille hajuakaan paljon, kun ne syö. Ei ole järkeä. Niillä on paikkaansa lisäravinteille, mutta ei vielä siinä kohtaa. Jep, nimenomaan. Ja sitten mennään tuon palautumiseen vielä. Eli miten, kun ihmis kysyy, mistä tietää, että palauduksella tarpeeksi? Tai miten sä ohjeistat ihmisiä palautumaan? Sanoit sen, että pidät sen kevennysviikkoa, vai miten sä, jos joku tulee kysyä sulta apua palautumisessa, niin miten sä ohjaat? Käytännössä monen tekijän summa. Eli yleensä aina se, mistä lähdetään katsomaan, on se uni ensin. Eli uusimpien unikirjojen, mulla on suomalaisen unilääkärin uusin kirja, minkä luin, niin siinä ne on tehnyt paljon näitä kenttätestejä, niin siis 10 000:lla, ei ole varmaan ne suomalaisia tutkimuksia, niin 1 000 ihmisestä pystyy palautumaan normaalipäivä, siinä ei tietenkään puhuta salitreenaista, vaan siis normaalipäivän askareista, mitä on kehon palautuminen ja palautumisprosessi, niin 1 000 palautuu sillä 5-6 tunnin unilla, millä se 999 vaatii sen 8-9 tuntia. Eli se on lähtökohtaisesti helvetin, se 1 ihminen 1000, jolle riittää 5-6 tuntia, että se toimii yhtä hyvin kuin mietäisi siihen 8 tunnilla. Mm-hmm. Ja se on niin kuin tärkein.
Se on kaikkein tärkein. Ja sitten tavallaan se, että riippuu tietenkin siitä ihan hirveästi, että kenen kanssa mie teen töitä. Jos on sinun tasoinen treenaaja, niin todennäköisesti kevennettyjen viikkojen tarve on kohtuu säännöllinen ja tiheä, ja jos saat kuunnella sinun kehoa ja niitä biosignaaleita, mitä keho antaa, että yleisiä semmoisia hyviä esimerkiksi nykyään, mitä tietenkin ihan perus, mikä alkaa näkymään, se on se uni monesti, mikä alkaa menemään huonoksi. Treenitulokset junnaa paikalla tai laskee, ruokahalu katoaa. Sitten jos on joku oura, millä mitataan niin kuin älysormus tai joku kello, joka mittaa vaikka sykettä tai ruumiin lämpöä, oura mittaa molemmat, jos syke on sinun syke nousee ja ruumilämpö laskee, niin silloin ollaan jo siinä, että olisi pitänyt jo piettää. Eli riippuu tästä, mitä kukaan on kysymys. Sitten jos on taas semmoinen niin aloittelija, nuori kaveri, joka syö helvetisti ja nukkuu helvetisti, sen kapasiteetti treenissä ei ole vielä siellä, että se saisi feilureen asti edes treenattua itseänsä. Niin sillä taas se palautumisen merkitys ei ole sama. Eli riippuu hirveästi siitä, taas, että kenen kanssa ollaan tekemisissä. No, tuo on hyvä. Hyvin pointteja. Mä korostan tai tuon tähän sen, eli mitä mä aina myös sanon, niin jos sulla on lepopäivä, mitä se ihmiselle normaalisti tarkoittaa? Lähme salille. Mitä sä teet sen päivän aikana? No en mä tiedä, mä kävin tuossa töissä, sen jälkeen mä kävin friendien kanssa tuossa pyörällä, käytiin tuossa kahvilla ja sen jälkeen, niin kun, okei, että sä oot touhunut koko päivän tai sä oot raksalla töissä. Jos sä haluat sanoa, että sulla on lepopäivä, niin se tarkoittaa, että sä lepäät makuasennossa sen päivän. Mä aina koodin sanoa näin, että sit sä makaat tai oot kuluttamatta sun kroppaa. Istut paikallaan, toki venyttelet ja näin, voit pitää kehoa vähän niin kuin toiminnallisena, mutta niin kuin, jos sä touhut koko ajan, mitä sä tulet pitkän työpäivän jälkeen, mitä sä teet, kun sä pääset himaan? Sä istarat sohvalle ja oot silleen, koska sä oot väsynyt ja sun täytyy päästä lepäämään. Miten sä palaudut lihastreenistä, jos sä joudut palautumaan sun työpäivästä ylipäätään siinä vaiheessa? Eli mä aina sanon näin, että jos sulla on lepopäivä, niin levätkää ne herrajestas. Äkää menkö touhumaan. Netflix on teidän paras palautuminen siinä vaiheessa. Joo, ja sitten tuommoinen aktiivinen lepo, just tuommoinen venyttely ja muu. Ehkä just joku pieni kävely. Joo. Siihen, kun siitä on ihan niin kuin tutkimuksia siitä, että jos ihminen pystyy olemaan 30 minuuttia keskellä metsää, niin sen stressitasot voi tulla 30% alas. Koska meillä tulee niin paljon vähemmän ärsykkeitä kuin esimerkiksi se, että me asutaan Helsingin ydinkeskustassa ja tuijotetaan puhelinta koko ajan, koska se kaikki vaikuttaa hermoston kuormitukseen. Liikenteen äänet, tytytyt. Kaikki visuaalinen ärsykin. Jos minä en väärin muista, niin ihmisten aivojen se osa ei ole kehittynyt niin kuin vuosien saatossa käytännössä yhtään. Ja se ero on se, että silloin ärsykkeitä tuli tyyliin kymmeniä, ehkä satoja päivässä, ja nykyään niitä tulee satoja tuhansia, jopa ihmisillä, jotka on näyttöpäätteillä ja kännykällä koko ajan ja asuu kaupungin keskustassa. Ja meidän hermosto on virittäytynyt koko ajan. Sen takia olisi tärkeää pystyä rauhoittumaan, jos joku paikka, missä käy, on se luonto tai mikä ikinä tahansa, ja tehdä meditaatiota, meditatiivisia harjoituksia, hengitysharjoituksia, mikä ikinä, millä sen saa sen niin sanotun homeostaasin, eli kehon luontaisen tilan palautettua. Ja sehän on se, mikä on myös lisääntynyt, mikä on selkeästi palautumisen vaikuttaa, on se, että koska me on ainakin huomannut niin kuin ajan kanssa, että ihmisten keskiunimäärä pääsääntöisesti on huonontunut, ja se johtuu tasan tarkasti sosiaalista mediasta ja siitä Netflixistä niin kuin joissain määrin, että tehdään tietoinen valinta. Mulla on aamulla se jalkatreeni, mutta on niin helvetin hyvä sarja ja tärkeää katsoa Instagramia, että minun kuin 3 tuntia vähemmän, mitä olisi paras. Ja sitten sen lisäksi, mitä me tehdään, on se, että PVO-juomat on yleistynyt, kofeiinijuomat on yleistynyt, energiajuomat on yleistynyt, niin me tehdään, siis ihan yleinen tuntuu olevan, mitä seuraa Instagrammeekin, että porukka vettää energiajuomia niin kuin tyyli illalla, nytkin tähänkin aikaan, ja vielä PVO-juomia. Unohdetaan se, että kofeiini häipyy 12 tunnin päästä. Jep. Ja kofeiini on stimulantti, joka nostaa hermoston ylikuormitustilaa. Eli yritetään ikään kuin, niin kuin koko ajan ajetaan sitä monttua syvemmäksi, koska liian vähästä unesta se nousee, kännykästä nousee, kofeiinista nousee ja se kehä vaan kiertää. Eli se on myös semmoinen, mikä ihan selkeästi on, mihin monilla pitää tarttua, että nyt pitää vaan sinun miettiä, että mikä sulle on tärkeää. Joo, ihmiset, ennen kuin te käytätte rahaa kreatiiniin, niin kannattaa ehkä laittaa rahaa lisäravinteisiin, jotka tukee teidän unen saantia.
Jep. Syventää teidän unta. Sinne mä laitan eniten lisäravinteet. Just ennen nukkumaan menoa. Mä vedän vitamiinit, mä vedän gabat, mä vedän L-teaniinit, mä vedän magneesiumit. Vittu, mä vedän jopa lihasrelaksantteja, kun täältä saa semmoisia lihasrelaksantteja, jotka vedän sitä ihan löyseksi. Mä nukun ihan kuin tukki. Mä en edes herä kuselle. Mä kuseen mieluummin vaan siihen suoraan housuihin työhön. Mä oon ihan vitun niin kuin tiltissä siinä. Mutta se toimii. Se toimii tosi hyvin. Okei, se lihasrelaksantti, mä en allekirjoita sitä. Se voisi ehkä jopa luokitella ongelmaksi, koska se toimii niin hyvin, mutta se ei kuulemma rastaa maksaa, niin se on vähän, en tiedä kannattaisiko niitä napsia. Mä aina vertailen ei-treenipäivä. Jos mulla on seuraavan päivän treeni, mä en ota sitä, koska sitten mä tiedän, että mä oon löysä. Jos mä tiedän, että huomenna on loppupäivä, niin mä vedän sen, koska mä saattaa vielä aamulla olla vähän fleguna tavallaan. Niin. Mutta relaksantista en tiedä, mutta... Joo, sano vaan. Niin relaksantista en tiedä, mutta ainakin nämä niin kuin muut, millä kemiallisesti lyön taju pois, niin kuin unilääkkeet ja nukahtamislääkkeet, hän... No paha, jop, älkää koske. Niin, nehän ei varsinaisesti mitenkään paranna unenlaatua, vaan päinvastoin. Siellä voit olla sen 10 tuntia sängyssä, mutta sinun unen laatu voi olla tosi huono. Jep. Mutta jep. En tiedä yhtään, mitä relaksantti tekee. Jep, ja ne voi sammuttaa sun aineenvaihduntaa myös tosi paljon. Joo, niissä on paljon tosi kaikkea. Uusesti, tosi monessa. Ne, että Ja jotain mun piti sanoa, niin sitten muita vaihtoehtoja on myöskin ihmiset, CBD-öljyt sekä... Melatoniini. No joo, mulla on melatoniinista tullut painajaisia aika paljon, siitä on vähän tutkittu. Eli jos käytätte, hyvä, mut huomioikaa, kirjoittakaa vähän ylös, että mä otin melatoniini nytten, näekö mä painajaisia, koska mä en tiedä, onko painajaisilla vaikutusta sitten, kuinka hyvin sä nukut, koska sä voit olla vähän semmoisessa... stressaavassa tilassa. Mä en tiedä, mutta mulla on ollut itse asiassa tosi paljon ongelmia painajaisten kanssa. Mä näin 2 vuotta putkeen painajaisia. Joku sanoi, että mä en pelkää vittu pahaa unia. En mäkään, mutta sitten kun niitä on 2 vuotta nähnyt putkeen, niin mä aloin välttää nukkumaan menemistä. Joo. En mä halua vielä mennä nukkumaan. Mä tiedän, että se ei ole hyvä sitten taas. Eli. Ja sitten joo, mulla on ollut kans. Mä oon kokeillut melatoniinia muistaakseni 2 tai 3 kertaa. Aina painaa, lähes poikkeuksetta, mutta kelläkään muulla en ole, siis omasta kaveripiiristä ja valmennettavista, ei ole ollut samaa. Se joo, on todella pieni prosentti. Joo, en mäkään kuullut. Mä vaan jonkun tutkimuksen näin, että ihmisillä on ollut taipumuksia saada painajaisia, niin se on vahvistanut niitä. Ja sitten en ole kokeillut itse, mutta kuullut tosi paljon hyvää, ja aion itse asiassa ostaa ensi kerran, kun mä näin ashwagandha. Siitä on tosi paljon jengi puhunut hyvää. Mulla on kaapissa. Onko hyvä? Onko siinä jotain, mitä mun pitää tietää, tai jos mä menen ostamaan, niin onko jotain versioita, jos mun pitää olla tietoinen, että tämä on parempi kuin tuo toinen? Tai... No, en sitä niin paljon ole tutkinut. Siinä voi olla tietenkin se, että kun valmistajia on paljon, niin tavallaan se, että, niin kuin, että valmistaja nyt on suurin piirtein legitti. Juu. No, se lisäravinteissahan on tietynlaisia niin kuin tasoja, varsinkin Jenkeissähän on tosi paljon niitä, että mikä määrittää sen laatuluokituksen. Eli on se niin sanottu farmaseuttinen taso, jossa pitää olla plus 90% sitä, mitä purkissa lukee, ja sitten on vähän pienempiä ja niin edelleen. Joo. Semmoista, jos löytyy jostain, niin se on hyvä. Ja, mutta joo, nyt on, mutta Annalla on just tuo, ainoa mitä minä sanoisin, mitä on, no se ei Annaan liity mitenkään, mutta sillä on nuo samat setit pois lukien tuo relaksantti, mutta se, että sitten on taas parin tyypin kanssa on huomannut siihen, tiedätkö, että nyt oli vasta yksi kehorakente esimerkiksi, jolla jäi kotia kilpailuissa. Sillä oli hotellissa niitä kapaa eikä muita, mitä se ottaa aina. Ja. Niin se teki just sen, että se päätti, että ei saatana, mie en pysty nukkumaan tänä yönä. Ja se ei nukkunut koko yönä. Eli se on jo niin iso vaikutus siihen. Se menee niin mentaali, jep. Että se perustaa uskoon, alkaa uskoa sitä jo niin. Tavallaan tulee placebo-efekti niin vahvaksi, että se niinku blokkaa sen niinku huonolla tavalla. Kyllä. Odotan tähän loppuun sitten vielä Tuomaksen top 6 tämän vuoden Mr. Olympia. Sekä tänä vuonna on erittäin mielenkiintoinen Mr. Olympia-kilpailu tulossa. Hurja määrä kilpailijoita, tosi kovia tyyppejä. Ihan vaan leikkimielinen kilpailu. Kaikki ihmiset, jotka tulee vieraaksi tähän ohjelmaan, niin joutuu heittämään top 6 arvio ja katsotaan sitten, kuka sai lähimmäksi. Haluatko tietää sen listan vai onko sulla jo jonkinnäköinen käsitys? Näytäminen minä näin varmasti kaikki. Minä kuitenkin unohan jonkun. Mulla on täällä... Mä pystyn näyttämään, mutta mä pystyn sanoa tästä. Hmm.
ai vittu, tää on paha. Kun siellä on 212 tyyppejä, tiedätkö, tulossa kanssa. Jep. Jep. Okei, mä alan sanoa nimiä. Nick Walker, Nathan Diasha, Big Ramey, Brandon Curry, Hadi Chupan, Hunter Labrada, Sean Clarida. No, siinä oli jo niinku 7 vitun kovaa. Yep. Regan Grimes, Samson Dauda, Rafael Brandao, Angel Carrero, se ei pääse top 6 kuitenkaan, Joel Thomas, William Bonac, Blessing, Charles Griffin, joku tämä toinen egyptiläinen Mohamed, sitten on Hassan Mustafa, silloin ne järkyttävät reidet. Sankova, joo. Mohamed Anslor, Jordanista en tiedä. Vitor Boffi, brasilialainen, ei tule pääse kymppiin. Andrea Priesti, Ian Valerie, mahdollinen top 6. Anton Weiland, Akin Williams, Chinedu Andrew, Obi Keuhen, kuulukkaan. Sitten tämä Kritsko, yep. Derek Lunsford, Patrick Johnson, Tonio Burton, James Hollingshead, Leonardo Perez, Theo, ei ole ketään muita mielenkiintoista. No, joo, tuossa on, niinku, toi on hirveän hankala sanoa tuo järjestys, ja tuossa nyt varmaan on just ne, ketä on siinä top 6. Ja. Se on, ennenhän, mietin jo nykyään, kuinka paljon se voi allekirjoittaa sen olympian politikoinnin. Tiedätkö, koska siellä oli vuosia just, että arabijätkät ei päässyt edes sinne, ja nyt kun ne on päässyt sinne, niin on nähty, mitä ne tekee siellä. Mutta se, että voiko vielä joissain määrin semmoista olla jotakin tiettyä, esimerkiksi mie voisin kuvitella, tai tuossa on paljon semmoista just, että kun sä oot nähnyt aika ison osan noista yksin, ilman että niillä on mitään vertailukohdetta vieressä, kaikki näyttää helvetin kovalta. Niin kuin se on tosi vaikea sillä lailla sanoa, että ei ole vertaillut yhtään niitä. Niin kuin, että, mutta lähtökohtaisesti voisin sanoa niin kuin just se, että aika monella jää esimerkiksi ihan yleismassa jää niin kuin näistä kärkijätkistä. Jep. Että me veikkaan, siis että se... Tietenkin, että jos joku ei tule kunnossa, niin se ei ole kunnossa, mutta tämä on aika lottovoittoyritys. Että kenet sä laitat voittamaan? Kyllä lähen silti, vaikka ei ole henkilökohtainen suosikki, niin me lähen siitä, että Reimi voittaa tänä vuonna. Koska se on kehittynyt oikeista paikoista ja sen keskivartalo näyttää siistiltä. Mm-hmm. Ja kakkonen. Siis pieneltä. Mie veikkaan, että hän on ykkönen. Kuka runner-up? Mie veikkaan, että Kari on kakkonen. Camel Crew tekee tuhoja tänä vuonna taas. Kyllä ne on... Se on... Sitten se kolmonen, niin mie sanoisin, että se on Clarida. Mie veikkaan, että oho, okay. Estetiikka vie... Siis oikeesti? Me veikkaan. Me veikkaan, koska hän on vähän niin kuin ollut sitä, niin kuin, se on aina se, että milloin mihinkin reagoja, mutta me on varmaan katsonut vain sitten semmoisia tiettyjä tiliä tai videoita, joissa on puhuttu just siitä, että se estetiikka tekee comebackin myös yleisessä sarjassa, mutta you never know. Mä sanoin, että se on classic fysiikka, on se klassi, että tämä on monsteri. No, mä luulen, että se on niin kuin elitetty nyt. Tiedätkö? Se voi olla se, että... Kyllä, se voi olla kyllä toinen puolikin, että me olen tässä väärässä, koska kuitenkin se on se, että mitä yleisö tulee sinne katsomaan. Monsterit. On massamonsterit. Mm-hmm. Niin se on vähän sama kuin sitten se, että tiedätkö, jos tuolla on olympialaiset ja siellä on se saametrin ja sitten mie olen siellä voittaja. Tiedätkö, että ei ne halua nähdä sitä, joka juoksee, voittaa 100 sillä, että se juoksee 15 sekuntiin sen, vaan ne haluaa nähdä sen nopeimman. Yep. Eli se on ihan sama, että... Mutta sitten neljäs on tänä vuonna Hadi. Ja veikkaan, että se on aika korkealla. Se on kova ja se oli kuitenkin viime vuonna vähän korkeammat. Nyt se ei ole yhtä korkealla. Sitten on 2 uutta jätkää. Mie veikkaan, että Nick Walker. On, eikö Nick ollut Derek neljäs on, viime vuonna? Joo, tai siis Derek on nytten 5. Derek. Ja Walker on 6. Ja mihin tämä perustuu on se, että tiedätkö, Derek on ehkä nyt niin nosteessa, koska kuitenkin pitää, tai minä uskon osittain siihen aina, että se, niin kuin, se sinun kasvot ja se, minkälainen, kuinka jenkkisi olet, niin se voi vaikuttaa siihen, kuinka hyvä jätkä sinä olet jenkeissä ja yleisön mielestä. Se voi jonkun verran vaikuttaa, ja se, että kumpi on kovempi, Walker vai Derek, niin
molemmilla on järjettömän kovia lihasryhmiä, mutta me ehkä tykkään niin kokonaisuutena Derekistä. Joo, se on kauniimpi fysiikka, se on massakas. Niko, sillä on friikit kädet ja sillä on friikit, se on friikki, mutta jos puhutaan nyt, jos nyt odotetaan sitä kauneutta mukaan, niin Derek ehkä vielä siinä. Mutta mä luulen, tiedätkö, että Derekin kato oli viime vuosin 212. Ja mä luulen, että Derek tulee olla ehkä jopa ykkönen tämän, niin kuin mahdollisesti, ei tänä vuonna. Mä luulen, että se tulee parantumaan tulevina vuosina tosi paljon. Tämä ei ole sen ykkösvuosi nyt, koska se on liian vähän aikaa, liian nopea päätös. Mä luulen, että se on tollainen. Se on varmasti, olen samaa mieltä, ja Pakulski siitä myös taisi jutella, että se on, niin kuin, se on kuitenkin noita pro-tyyppejä seuraa läheltä, kun siellä sen salilla käy hirveästi, niin se sanoi, että se on niin kuin, siitä näkee nyt sen fysiikasta ja siitä, miten se kehittyy, että sitä ei pysäytetä ennen kuin se voittaa. Että se on todennäköisesti jossain kohtaa se voittaa. Joo, se on vähän semmoisen hajumaan kanssa sitten saanut. Joo. Tuo nyt oli tuommoinen vähän erilainen järjestys, mutta tuota... Ei, kyllä toi on aikana toi Clarida, niin mä en usko, että se... on vähän kysymysmerkki siellä, mutta... Mä en haluaisi, että Bonacci olisi tossa. Mä en tykkää sit. Se on tosi kova. Mä en tykkää vaan siitä mallista ehkä sitten, että se on vaan kauneusukatsoja silmässä. Niin, ja ehkä onko se vähän niin kuin polkenut kuitenkin paikalla jo aika kauan siinä? Onhan se ollut pitkään. Niin, kuin... niin että ei se ole niin hirveästi kehittynyt suuntaan tai toiseen. Niin, että se teki nyt tänä vuonna pari hyvää esiintymistä, niin kuin... ja sen perusteella hirveästi sitä on hypetelty kanssa, mutta kyllä tuolla mutta on se on just se, kovia. Kuninkaan kruunu on vaikea viiä, jos ei oikeasti ole puutteita niin kuin tosi paljon kunnossa esimerkiksi, niin... Se on vaikea tönässä sieltä valtaistuimelta se voittaja alas. Nimenomaan. You gotta knock out the champ, niin sanotaan aina, että se pitäisi olla selkeä voitto, jos haluttiinko se kyllä, tyrmäys. Voittoa, tyrmäyksellä. All right, kiitos Tuomas. Meillä on melkein puolitoista tuntia settiä. Okei, okay. Se meni nopea. Joo, se meni tässä. Juttu ei loppunut millään. Piti vaan alkaa kiireen. Niin, mutta että pääsi alakuun vasta. Nimenomaan. Ihmiset, jos te tykkäätte tästä jaksosta, kommentoikaa kommenttikenttään, että Tuomas takaisin, niin otetaan Tuomas uudestaan. Laittakaa Tuomaksen Instagramit seurantaan, näkyy tuossa ruudulla. Ja kiitos Tuomas, kun otit tämän ajan ja pääsit. Kiitos sulle kovasti, että pääsin vieraksi. Oli muutenkin hauska tutustua, ollaan tosi samaa mieltä kaikesta tästä. Niin hauska. Joo, se oli kaikkein parasta. Joo, mä ajattelin, että tästä tulee sellaista väittelyä, tiedätkö vähän, niin. Mutta me oltiin vaan samaa mieltä kaikessa. Niin. Jep. Mutta kiitoksia Tuomakselle ja nähdään ensi jakson parissa. Kiitos. Morjes. Tervetuloa Kyykyn oppitunnille. Varmaan koko koulun tärkein oppitunti. Latissimus dorsin funktio kuitenkin jatkuu edelleen näin paljon. Eli tämä puuttuva liikerata sun kannattaa huomioida aina jokaisessa treenissä. Heti kun sä saat sen supistukseen, päästä kädet irti, pidä itse sitä staattista pitoa ja kontrolloi se negatiivinen. Kun olet saanut sarjan suoritettua, mun erittäin hyvä salainen kikka, miten sä saat sun lähentäjät kehittymään, jos sulla sattuu olemaan vaikka kitukasvuiset lähentäjät, niin nouse heti tästä lähentäjäkoneesta ylös, käänny vaikka se lähentäjäkoneen taakse, ota erittäin leveä asento. Lähdet suorittamaan niin sanottua spagaattia tai splittiä. Niin ajattele kyynärpää kohti kylkeä, niin tällöin latissimus dorsi aktivoituu.